Hei, tervetuloa NSM paneelikeskusteluun ja mä oon Pystysen Tomppa ja Kalle on tuolla mestarina tuolla ruudun takana ja vähän komentelee, että koska seuraavaa kysymystä tulee. Ja pääsääntöisesti puhutaan punaisesta langasta, mikä teillä on, ja sitten vähän puhutaan millaisia harjoituksissa menee ja mikä teidän ajatukset on siellä yleisesti siellä. Ja eka otetaan tämmöistä esittelyä ja täällä langoilla on Jere, Henkka, Matti, Antoni ja Petri. Ja Jere, kerropas mikä sun punainen lanka valmennuksessa ja sitten sieltä vähän itsestä kerrot muutakin. Ole hyvä. No mun punainen lanka on tietysti Tatun punainen lanka. Sen enempää en osaa sanoa. Mä oon tosiaan Tatu Tampereen päävalmentajana ollut jo, en nyt muista kauan, 8 vuotta pyörinyt. Ja on tässä punainen lanka muuttunut monta kertaa matkan aikana. Että ehkä se on yksi niitä asioita, mikä mä koen, että on tärkeää ollut mulle, että mä oon oppinut niin kuin uudistua ja uudistaa omaa valmennusfilosofiaani ja sitä niin kuin periaatetta. Että ehkä nykyään voisin sanoa sillä lyhyesti, että jos joskus on kasvatettu uimarina siihen, että uinti on kestävyyslaji, niin mä en siihen varsinaisesti enää usko. Toki mä paljon toimin sprinttereiden kanssa, mutta mun mielestä uinti on kaiken kaikkiaan taito- ja teholaji, mikä ei taas sit pidä ymmärtää väärin, että mä uskoisin siihen, että varsinkin nuorena uidaan tosi paljon. Aikuisena ehkä en sitten taas usko siihen, että uidaan niin paljon, jos uidaan vaan 500 tai 100 päämatkana. Mutta mä en usko, että se perustuu se, että nuorena pitää uida paljon siihen, että tarvitaan kestävyyttä, vaan se perustuu siihen, että tuo elementti on meille niin vieras, että ei sitä opi hallitteen, ei sen kanssa pelaa, jos ei siellä oikeasti tee niitä toistoja ja tunteja. Se, että onko se sitten kilometrimäärissä mitattavaa vai tunneissa mitattavaa, niin se on sitten toinen keskustelu. Et se on ehkä se pohja, mikä se menee. Ja missä se sitten näkyy mun valmennuksessa on se, että mä en kauheastikaan tykkää uittaa aerobista. Mä tykkään siitä, että joka päivä uidaan kovaa. Joka reenillä pitää olla joku tarkoitus. Ja se tarkoitus yleensä pitää pystyä linkittämään aika lailla suoraan siihen päämatkaan. Toki joskus pitää tehdä jotain tyhmääkin ja ylittää omia rajojaan ja ylittää niitä niin sanottuja järkevyyden rajoja. Mutta jotenkin ehkä siihen se perustuu. Ja lepo on sitten se, missä ihminen kehittyy. Ja sitten mä en usko mihinkä kevyisiin viikkoihin, vaan mä uskon siihen, että jos tarvii levätä, niin sitten täytyy levätä. Sitten oikeasti se paras paikka on nukkua, eikä tulla hallille pelleilemään. Jos tällä lyhyesti lähdetään tällä liikkeelle. Mikäs on mieliruokasi ja mielijuomasi? Kerropas siitä. Ja mä laitoin siihen ennakkokysymyksiin. Mistä tykkäät syödä? No mä tykkään syödä sitä, mitä vaimo tekee valmiiksi kotiin. Se on kaikista helpointa. Totta kai ainahan se hyvä pihvi on meikäläisen niin semmoinen, mikä, jos täytyy valita. Ja sitten siihen kolakysymykseen se on ehdottomasti Coca-Cola ja se on sokerillinen eikä mitään aspartaamikuraa. Aivan oikein. Hyvä. Kiitos Jere. Tämä on hyvä, että tulee näkökulmaa sieltä sprinttivalmennuksesta. Hei, sitten mennään länsirannikolle ja Henkka, ole hyvä. Terve vaan kaikille. Tällä hetkellä ei olla länsirannikolla. Terkkuja Italiasta kaikille ollaan leirillä. Tosiaan Uintiturun nuorten valmennuspäällikkö ja valmennustyötäkin tulee tehtyä ihan riittäviin kahden ryhmän kanssa Turussa. Oma punainen lanka ehkä menee niin kuin sitä kautta, että pyrin olemaan mahdollistaja hyvin paljon tai niin hyvin kuin itse osaan, että siinä kohtaa kun haluavat tekevät urheilija haluaa tehdä ja mä pystyn auttamaan niin, että urheilija luottaa minuun ja mä pystyn luottamaan urheilijaan, niin sitten alkaa tämä niin mahdollistamistyö ja käytännössä tehdään semmoinen niin turvallinen olo
missä luottamus on molemmin puoleinen ja sitä kautta yleensä sitten, kun on turvallinen olo ja hyvä olla, niin alkaa niitä tuloksiakin tulla. Ja otan huomioon hyvin paljon kaikkea muuta kuin itse uinnin myös siinä valmennustyössä. Et tykkään siitä, että uimari on utelias uinnin suhteen ja mä saan räknätä sitä ulkopuolta hyvin paljon siellä ja auttaa mahdollisuuksien mukaan. Ja tuolla uintipuolella niin oma vahvuus on semmoinen, niin kuin olen ihmisenä todella luova. Niin pystyn auttamaan, hahmottamaan teknisissä asioissa omasta mielestä tosi hyvin, kun samalla seuraan uintia hyvinkin paljon ja pystyn sieltä imemään tietoa itteeni ja auttamaan uimaria sillä. Tuohon kolakysymykseen vastasin jo viime viikolla, kun oli sama paneelikeskustelu rollovalmentajan osalta, mutta ehdottomasti tiedelinjoilla, että sokerikolalla mennään. Hyvä. Kiitos Italia ja Henkka sieltä. Ja mennään sitten, otetaan pääkaupunkiseudulta, otetaan aika Matti. Tehdään tämmöinen J. Yes, eli nimi on Matti Mäki ja on valmennellut 23 vuotta ammattivalmentajana vuodesta 2008 ja nyt viimeiset 4 vuotta on ollut tämän Helsinki Swimming Academyn päävalmentajana mä tuossa kuuntelin sekä Jereä että Henkkaa ja tosi niin kuin paljon samaa ja samoilla linjoilla asioissa. Mä ehkä itsessä korostan sitä, että mitä kauemmin tässä on ollut, niin sitä enemmän sitä on, ehkä mun punainen lanka on muuttunut silleen niin, että mä valmennan ihmistä tosi paljon enemmän kuin mitä että aluksi oli paljon urheilijan ja tämmöistä näin niin kuin oli progressiivisuus keskiössä, mikä on edelleenkin mulle tärkeä arvo, oli paljon tämmöistä, mutta kyllä mä sen näen niin kuin aivan älyttömästi, että tärkeänä mulla on tällä hetkellä 30-vuotias 50 metrin rintauinti ja mulla on 16-vuotias 1500 metrin uimari, niin se on ihan selkeää, että siellä niin kuin sisällöissä on paljon eroa, mutta silti loppujen lopuksi se on saada se ihmisen kanssa luotua juuri semmoiset hyvät luottamukset välit ja että me katsotaan samaan suuntaan ja me löydetään yhdessä niitä ratkaisumalleja, miten mennään eteenpäin ja pidän äärettömän niin kuin tärkeänä just semmoista niin kuin molemminpuolista luottamusta ja arvostusta sitä työtä kohtaan, koska se on ihan selkeä, että työtä pitää paljon tehdä ja just se, että mitataanko ne kilometreillä vai minuuteilla vai millä, niin se on mun mielestä aika toisarvoista sitten. Että varmasti on toiset uimarit, joiden kanssa on vähän pakko enemmän kilometrien mukaan miettiä ja sitten on taas toiset uimarit, joiden kohdalla se punainen lanka on heidän valmennuksessaan jossain ihan muussa hommassa. Ja mä en ole hirveä kola-ihminen, mutta että sori, poikkeen sen verran virrasta, että kyllä mä sitten serota juon, jos mä juon. Alright, sallittakoon. Sä kato pääkaupunkiseudulta, niin siellä pitää kaikki zeroa. Sitten lähdetään itäänpäin ja otetaan eka Antoni. Mitäs Antonilla mielessä? En mä tiedä, miten sä itään päädyit, mutta ei se mitään. Vähän sinne. Vantaa Wandersin päävalmentajana olen toiminut jo hyvän tovin. Mä oon parikymmentä vuotta valmentanut yhteensä ja punainen lanka on aika selkeästi semmoinen polarisoitu harjoittelu, että joko mennään aika kovaa tai aika hiljaa. Suhteet sitten vähän vaihtelee aina se urheilijan ja päämatkan ja iän ja kykyjen ynnä muiden mukaan, mutta kyllä se niin kun ydinajatus on siellä aina polarisoidun kautta, että joko mennään kovaa tai hiljaa. Ja vähän sama kuin Jerellä, niin mäkään usko mihinkään kevyisiin viikkoihin, vaan levätään silloin, kun tarvii levätä ja jos tarvii, niin ollaan mieluummin kokonaan poissa kuin hallilla. Siinä varmaan lyhkäisyydessä oma valmennus.
Joo. Hyvä. Matti ei kertonut, mitä se syö, mutta kerro se Antoni, että mitä sä syöt ja onko sä kolamiehiä vai laittimiehiä? No kyllä mä otan Pepsi Maxi, jos pitää kolaa, mutta erikoisolut mieluummin. Niin. Ja kyllä se on hamppari ehdottomasti hyvällä pihvillä. Hyvä. Hienoa. No, nyt mä menen sinne itärajalle päin. Petri ja Joensuu. Ole hyvä. Kiitos, terve vaan kaikille. Tosiaan Hirvosen Petri, Joensuun miehiä, Joensuun uimaseuran päävalmentaja nyt kanssa jo hyvän tovin tässä ollut ja niin tälleen kun muut on pohjustanut, niin tästä on helppo sille jatkaa vähän samankaltaisilla linjoilla, että kyllä niin kuin itsekin huomaan, että sen aikana kun tässä päävalmentajana on pyörinyt, niin semmoinen transformaatiotarina siinä aina tulee, että ne valmennettavat muokkaa itseä ja niin ajatusmaailmaa ja siinä on kanssa kehittynyt ja nykyäänkin just sit vähän mitä Matti just sanoi, että mullakin vanhin tekijä tällä hetkellä on 30-vuotias ja nuorin ryhmässä on 17, niin siinä pitää tehdä asioita silleen pikkusen eri twisteillä ja kyllä niin kuin paljon tavallaan nyt on kanssa just siihen niin kuin, mitä just Matinkin puheessa oli, että siitä, niin ihmislähtöistä tekemistä just siinä, että kun näiden elämäntilanteet vaihtelee niin paljon keiden kanssa siellä hommia tekee, niin sitten se tavallaan pitää se harjoittelu niin kuin suhteuttaa ja sopeuttaa siihen. Ja sitten siellä niin kuin, mitä sen sisällä on, niin siellä on paljon sitä niin kuin modernia, kovaa tehosta kisavauhtista tekemistä ja niin sekoituksella sitten vähän perinteisempää settiä. Että semmoinen, ja varmaan jos kysytään samaa vastaus joskus tulevaisuudessa, niin vastaus on erilainen. Tämä on tämän hetken fiilis, millä niin kuin luulee parhaansa tekevänsä ja se voi olla 5 vuoden päästä jotain muuta. Ja me on ehdottomasti pizza on oma valinta, että kyllä niin kuin, jos on tarjolla niin ruokalajeja, niin yleensä pizzan valkkaan ja niin tässä komppaan myös Antonia aika hyvin sen osalta, että kolajuomista yleensä Pepsi, mutta jos on pizzan kanssa tarjolla vaikka joku hyvä pilsner tai muu, niin kyllä semmoisen aika mielellään siihen nappaa kylkeen. Hyvä. Tässä on hyvä jakauma Coca-Colasta Maxiin ja vähän mieluummin hiivan puoleista, mutta se on hyvä. Hei, hyviä ja mitä Petellekin tässä, niin sehän on tärkeää, mitä, että just sanoi sitä, että justiinsa, että se ei ole lopuelämää se punainen lanka, että se on niin kuin tärkeää, mikä se teidän punainen lanka on nyt ja mitä se on ollut, että siinä pitää muutautua siihen elämänvaiheessa ja tietenkin se valmennushan on tärkeää, minkä tyyppisiä ihmisiä on se, toiset kanssa tehdään ja ihmisten kanssa tehdään hommia, niin niiden kanssa pitää tehdä paljon vuorovaikutusta. Ja nyt päästään niihin kysymyksiin ja tähän te jo vähän alustitte aika hyvin itteenikin siihen, että kokonaisvaltainen tavoitteiden asettelu urheilijalle ja itselle. Eli kun urheilijalla on sitä työtä, koulua tai muuta uintiin liittyviä toimintaa ja sitten kuitenkin minkä takia mä sitten laitoin tuo itselle, eli millaisen itsesi tavoitteen, jos sulla uimari nousee tarpeeksi kovemmalle tasolle, millaisina näet suunnitelmaa ja tekemiseen, että kuinka sä kehität sitä ja kuinka tärkeänä pidät kokonaisvaltaisen lähestymistapaa nuoren aikuisen urheilijan hyvinvoinnille ja kehitykselle. Ja aloitetaan Petristä, nyt tullaan kierros sieltä takaspäin. Joo, tässä nyt on varmaan, jos otan esimerkkinä vaikka miten me on Miian kanssa tätä tehty nyt, kun hän on saanut näitä EM-edustuksia nyt tässä niin kuin parina kautena niin plakkariin ja tavallaan silleen hänen kauttaan, jos vähän tässä tätä pähkäilee, niin kyllä me pidän sitä niin kuin
tärkeänä, että, että se vuorovaikutus niin kuin kaikessa niin kuin tässä valmennustyössä on tosi tärkeää ja siihen niin kuin vuorovaikutukseen kuuluu just se, että ollaan aidosti kiinnostuneita niin kuin siitä ihmisestä ja siitä, että mitä hänen elämässään tapahtuu. Ja sitä kautta sitten niin kuin tullaan siihen, että joo, että meillä on tämä urheilu siellä ja siellä on joku tämmöinen arvokisa tai muu mihinkä ollaan tähtäämässä, mutta sitten tavallaan, että kukaan näistä ei ole tyhjiössä, vaan siellä on se oma elämä, siellä on opinnot, siellä on perhe-ihmissuhteet ynnä muut, kyllä niin kuin, halutaan just sitä, että se vuorovaikutus on silleen rehellistä, avointa, välitöntä ja se luottamussuhde sitten niinku rakentuu ja kasvaa sit siinä niinku matkan varrella. Et kyllä niinku, toki ihan kaikkien urheilijoidenkin kanssa niinku tykkään vähintään kerran kaudessa silleen niinku istua kunnolla oikeasti alas ja niinku hahmotella näitä isoja linjoja just siihen, että mitä halutaan tehdä, milloin halutaan tehdä, miten sinne päästään, et cetera. Mutta se, että sitten toki näillä niinku yksilöillä, ketkä nyt on sitten niinku vaikka nyt näitä arvokisaedustuksia saanut itselleen, niin totta kai sitten niinku on yleensä vähän tarkemmin käyty sit siellä läpi ja sitten niinku, et toki niinku tietoisuus asioista, mutta sitten kanssa se, että jos niinku huomaa jotain, missä voisi auttaa tai missä niinku voitaisiin miettiä, että miten tämä joku asia kannattaisi ratkaista, niin oltaisiin silleen niinku hyvissä ajoin aina näitä asioita sit siinä selvittelemässä. Ja ihan niin sit niinku omalta osalta, että mitä tavoitteita, niin totta kai niinku, kun ollaan tälleen kilpaurheiluasetelmassa, niin ja meilläkin on monella niin kuin omaa kisataustaa, niin se on semmoinen aika tyypillinen niin kuin varmasti ajatusmalli siihen niin kuin omaankin tekemiseen, mutta se, että me on ollut pikkusen varovainen niin kuin mitään semmoista tiettyä, että haluan X ja X monta uimaria saada tämän ja tämän tuloksen, vaan että me haluan, että niin kuin päästään kehittämään ja saataisiin niin kuin se mahdollisimman monelle näistä omista urheilijoista semmoinen niin kuin hyvä kausi, hyvä prosessi, että saataisiin niin kuin sitä kehitystä siinä aikaan. Että niin kuin, en koe itse niin kuin näitä numeroita tai rajoja tai muita sijoituksia silleen niin kriittisenä, niin kuin varmasti toki ne urheilijoille monesti on sit niin kuin vielä tärkeämpiä. Itse kuitenkin pyrkii katsomaan sitä kokonaiskuvaa sit siinä, mutta kyllä me niin kuin paljon tässä yhteydessä niin kuin sitä vuorovaikutusta niin kuin sen urheilijan ja sit niin kuin coachin välillä nostan niin kuin esille ja sitä arvotaan tosi tärkeäksi. Joo. Eli mä periaatteessa tarkoitin tuolla toisella niin kuin itselle, eli tarkoitin, että kuinka susta tulee parempi valmentaja, että periaatteessa ei tavoitteellisesti, vaan että kuinka sä kehität itseäsi, tai sä vähän niin kuin puhuit sitä vuorovaikutuksesta, mutta onko sulla jotain muuta siihen, millaisen sä kehität itseäsi valmentajana? No kyllä niin kuin keskustelut kollegojen kanssa on monesti tärkeitä ja se, että niin kuin, toki se, että jos on kotiympäristössä joku semmoinen, kenen kanssa pystyy niin kuin pallottelemaan asioita ja niin saamaan semmoista niin kuin hyvää, rehellistä, rakentavaa kritiikkiä siitä niin kuin omasta toiminnasta, että missä on niin kuin menty mehtä. Ja me on itse asiassa tehty tämän, joka nyt niin kuin muutamana vuotena on ollut mulla tässä niin kuin isona apuna tuon Laamasen Tatun kanssa, niin me on nyt pari kertaa tehty semmoinen roasti. Et kauden alussa niin saa tunnin aikaa ja kirjata niin silleen aika suoraviivaisesti ja röyhkeästi niin kuin haastaa toista ja dissata ja niin kuin nostaa asioita esille, että mitä niin kuin olisi omasta mielestään niin kuin tehnyt eri tavalla ja kyseenalaistaa ja tälleen, niin semmoiset on vedetty muutaman kerran läpi, että kun siinä kuitenkin arjessa näkee paljon toista, niin sitten sieltä niin kuin vuoden mittaan ehkä huomaa jotain asioita, niin ne on ollut ihan viihyttäviä semmoisia tilanteita, että
pääsee niin haastamaan toista silleen aika niin kuin suoraviivaisesti ja sitten toki ottamaan itse kanssa vastaan. Ja mun mielestä niin kuin tosi tärkeä on se, että valintoja pitää pystyä perustelemaan. Et mun pitää pystyä niin kuin urheilijoille perustelemaan niitä valintoja, mitä me tehdään siinä niin kuin harjoittelussa, mitä me tehdään siinä arjessa, valmentautumisessa, etc. Mutta minun pitää pystyä itsellekin perustelemaan, että miksi me nyt niin kuin tehdään tämmöisiä juttuja. Niin tavallaan sit siinä tuommoisessa setupissa sitä niin kuin joutuu juurikin perustelemaan niitä omia valintoja, omia toimintatapoja ja kantoja, niin se on ollut ihan hyvä ja hauska niin keino, mitä on nyt tullut käytettyä. Toi oli hyvä vastaus ja roustaaminen on välillä hauska. Hyvä. Mennään Antonille sitten seuraavaksi. Mitäs mietteitä tästä asiasta? No kyllä vähän samoin linja ollut Peten kanssa, että niin kuin jatkuva vuorovaikutus on urheilijan kanssa ja tavallaan ehkä siinä alkukaudesta käydään vähän isoin linjoin läpi, mutta tavallaan tärkeää on se, että se on päivittäistä, mutta vähintään viikoittaista se keskustelu siitä, että missä mennään, että ainakin omat urheilijat on aina yleensä ollut siinä tilanteessa, että tilanteet muuttuu niin nopeasti, että se ei aina auta, että ne on niin kuin alkukaudesta käyty läpi ne ajankohdat, sitten sinne tulee jotain yllättävää lukiosta tai muusta opinahjoista tai jotain vastaavaa, ja ne täytyy aina pystyä huomioimaan sitten sinne, niin tavallaan just se vuorovaikutus ja kanssakäyminen on päivittäistä sen mielessä, ja sen pidän niin kuin ehkä semmoisena isoimpana asiana tässä kohtaa. Joo. Mitäs itse? No itteni osalta ehkä koitan yleensä kauteen keksiä, ehkä meille ryhmätasolla jonkun asian, mitä mä haluaisin kehittää tavallaan, ja siihen mä yritän ehkä itse löytää jotain uusia työkaluja, joita kokeilla. Se voi olla joku taitoelementtiryhmänä tai jotain muuta simppeliä, ja sitten tuoda siihen jotain, haastan itseäni ehkä siinä, että yritän keksiä siihen jotain uutta, eikä tehdä aina vaan samalla tavalla. Toinen niin on just tavallaan aina joku osa-alue, missä mä haluaisin kehittyä joko koulutusten kautta tai sitten jos mä tiedän, että joku kollega tai muun lajivalmentaja osaa jonkun asian tosi hyvin. Itselle viime aikoina on ollut psyykkinen puoli semmoinen, mitä pyrkinyt kehittämään ja tuoda paremmin esiin siinä päivittäisessä tekemisessä, niin siihen sitten koittaa ehkä haastaa semmoisia valmentajia tai valmentajia muistella ja valmentajia, jotka mä tiedän, että on niin kuin siinä hyviä ja on pystynyt tuomaan sitä päivittäin. Tai sitten ihan etsimällä jotain koulutuksia, mitä on tullut käytyä. Tosi hyvä. Kuulostaa hyvälle. Ja se on tärkeää hakea näitä päivittäisiä koulutuksia sieltä kanssa. Matti, olepa hyvä. Mitäs ajatuksia tulee? Hyviä pointteja pojilta tuohon alle ja totta kai se on ihan päivänselvä asia, että sana vuorovaikutus korostuu kaikessa tekemisessä, että mulla on tapana aina kauden alkuun ja käydä jokaisen uimarin kanssa kaudesta keskustelua. Totta kai siellä puhutaan tavoitteista, mutta paljon monista muistakin asioista ja ne tavoitteet loppujen lopuksi aika harvoin on joku, tai ainoastaan harvoin on, tai mun mielestä ne on huonoja tavoitteita, jos meillä on vaan joku kisaraja tai joku aika tai joku sijoitus, vaan kyllä se niin kuin aika laajalti mietitään niitä kehittämiskohtia ja asioita, mitä halutaan parantaa. Ja mun mielestä se on niin kuin, haluan siitä tässäkin yhteydessä korostaa sitä, että kun tässä on se kokonaisvaltaisuus, niin se on niin kuin kaiken omalla tavallaan lähtökohta, että mulla on uimareita, jotka käy töissä ja harjoittelee, mulla on uimareita, jotka vaan ammatikseen ui, ja sitten mulla on suurin osa uimareista, jotka opiskelee ja ui, ja kyllähän niiden on pakko olla niin kuin mahdollisimman hyvin tasapainossa. Ja se on tosi tärkeä asia, että siellä on, että mä oon monesti käyttänyt termiä, että onnellinen uimari ui kovaa, niin kyllä se niin kuin
on tosi tärkeä asia, että se niin kuin, elämän hallinta on hallussa. Ja mun mielestä se kokonaisvaltainen lähestymistapa on ainoa oikea. Että sun pitää, kun puhuin aikaisemminkin siitä, että ihmisiä tässä kuitenkin valmennetaan ja on niin kuin äärettömän tärkeää, että elämä on tasapainossa, koska jos se ei ole, niin aika harvoin se uintikaan menee hyvin, jos muualla prakaa. Ja tohon ehkä tavoitteet ja suunnitelmat, miten itsestä saan paremman valmentajan, niin totta kai näissäkin on sparriryhmiä, kenen kanssa käydään keskustelua, ja mä pyrin vierailemaan myös niin kuin ulkomailla muissa valmennuskeskuksissa säännöllisesti, ja mulla on sielläkin kontakteja. Mä saatan ja pidän myös mitä Antonikin sanoi, niin tärkeää, että uudistuu kans ja pystyy löytämään niitä uusia kehittämisen kohteita, koska musta tuntuu, että kun mä olin nuori valmentaja, niin nuori ja kokematon valmentaja, niin mä tiesin kyllä melkein kaikesta kaiken. Ja mitä kauemmin mä oon tässä valmentanut, niin sitä enemmän mä huomaan, että tässä on vaan koko ajan lisää opittavaa. Ja jos sä jossain vaiheessa pysähdyt sen kehittymisessä kanssa, niin kyllä se sitten oot vähän niin kuin miettii, miten uinti on lajina 20 vuodessa kehittynyt, miten tekniikat kehittyy vielä tällä hetkellä jatkuvasti, harjoitusmetodit kehittyy jatkuvasti, niin et sä nyt voi kuvitella, että nyt voidaan tehdä samalla tavalla kuin tehtiin silloin ja sillä saadaan tulos aikaiseksi. Just näin. Tulit siihen asian ytimeen, mitä mä vähän yritin kaivella teiltä, että pitää elää siinä virran hengessä ja millain kehittää itteensä ja hakee sieltä niitä juttuja. Kaikilla hyviä juttuja alkuja, mutta otetaan Italian mies sieltä. Henkka, ole hyvä. Joo, mä voisin ottaa tuolta itse kehittämisen kautta aloittaa niin päin, koska kun Matti tuossa hyvin sanoi, että hän oli nuori, joka tiesi kaikesta kaiken, niin minä olen suhteellisen nuori, mutta mä en tiedä vielä mistään mitään. Et mulla on siitä hauska tilanne, on tätä monesti puhunutkin, mutta kun mulla on ollut yksi ryhmä tosi pitkään, mikä on tällä hetkellä toi mun niin edustusvastuuimarit, niin se on ollut, mulla on se yksi sukupolvi ollut siinä pelkästään. Eli ne on suomeksi parhaat uimarit, joita mulla on koskaan ollut. Ja ne on tällä hetkellä, ja ne on todella paljon kovempi tasoisia, kun mä olen itse ollut uimarina aikanaan. Niin periaatteessa joka ikinen sadasosa, mitä kukakin heistä ottaa ennätyksistään pois, niin on samalla mulle uutta ja ihmeellistä. Niin mä koitan pyrkiä hirveästi itse elämään siinä mukana, oppia heiltä ja oppia sitten sieltä vielä paremmilta. Nimenomaan käytän sparrausryhmiä koulutuksia ja hyvin usein on YouTube myös auki uintiasioista ja kisoja, kovatasoisia kisoja harvemmin missään. Mutta koitan niin kun yhteiselää uimareiden kanssa sitä, missä he on mua itseäni parempia ja yhdessä nauttia siitä, että tulee uutta ja ihmeellistä koko ajan ja koittaa pitää niin kun kädestä kiinni joka suuntaan, että se olisi yhteinen matka, missä helpotetaan toistemme duunia, kun kummatkin haluavat kehittyä, uimarit ja minä. Tuo on ehkä tuohon tavoitteen asetteluun, niin meillä on semmoinen, sanotaan, että jokaisella uimarilla on oma tasonsa ja me pyritään kehittämään nimenomaan tasoa. Mietitään, että vaikka kesällä kun tulee arvokisoja, niin kesällä on myös aina SM. Mulle on ehdoton ja meille uimareiden kanssa myös on ehdoton kirosana nimenomaan rajojen tavoittelu tai jonkun matkalipusaaminen johonkin tiettyyn kisaan tai vastaavaa, vaan me lähdetään niin kuin lyhyen ajan tavoitteet kaivetaan sitä kautta, että lähdetään hakemaan jotain tasoa tulevalle kesälle esimerkiksi, ja sitten se on ihan sama, missä se taso sitten saavutetaan siellä kesällä, että onko se sitten kansainvälisessä altaassa vai onko se SM-altaassa vai onko se IKM-altaassa vai missä se onkaan, että siinä on selkeä niin kuin tason tavoittelu paikasta riippumatta, ja se on sitten se selviää sen perustyön jälkeen, että menikö nyt sitten joku raja joskus, millä saavutettiin se kansainvälinen allas, mutta siihen ei niin kuin missään nimessä meillä keskitytä. Semmoinen meillä.
hyvä vastaus, Henkka. Ja tuollahan se oppiikin. Ja sieltä enemmän oppii eteenpäin. Jere, ole hyvä, Tampereen mies. No joo, en mä nyt tiedä. Niin. Ei vaan. Tämähän on taas vajat se on tyhjennetty. Kaikki hienot on sanottu. Mutta sanonpahan silti omani. Mä lähdin myös tuosta itsekeittymisen kautta, että niin kuin sanoin, niin aika monta kertaa on tullut tämä uudistettua tämäkin valmennushomma tässä aikana, ja luultavasti kohta naureskelen taas itselleni, mitä tyhmää on tullut tehtyä, mutta kyllä se paljon lähtee, mä väittäisin, että suurin oppi tulee kuitenkin niiltä uimareilta. Mulla on aika monta sukupolvea kanssa kerännyt kiertää tuossa, ja kyllä ne yleensä niiltä sen oppii, kun niitä kohtaa ihmisinä ja kohtaa uimareina ja kohtaa urheilijoina, niin se suurin oppi tulee sieltä. Toinen äärettömän tärkeä on tietysti niin kuin kollegat tässäkin, läsnä olevat kollegat ja muuta, joiden kanssa tulee juteltua, vaihdettua toisten kanssa vain kisoissa ja toisten kanssa vähän useamminkin kuulumisia. Sieltä oppii tosi paljon ja sitten tulee käytyä konferensseja ja kaikenlaista. Ja haluaisin olla tuommoinen sosiaalisesti lahjakas, kuten Matti Mäki, että se pystyy ulkomaille lähteä ja oppii sieltä jotain, mutta koska olen introvertti, enkä siellä ihmisiä, niin ehkä se on parempi sitten jäädä tänne kotimaan kameralle ainoastaan. Ja sitten kyllähän noi internet on täynnä ihmeellisiä asioita myös uintiin liittyen, että sitä kun hukkuu sinne, niin siellä aika pitkään saa kyllä aikaa viettää. Ja valitettavan usein se vaan on yöllä, kun niitä asioita tulee tehtyä, niin sitten on vielä huonompi valmentaja seuraavana aamuna, kun A ei muista mitään, mitä on yöllä opiskellut, ja B on vielä niin väsynyt, että meuhkaa vaan turhaa. Ja sitten tuosta niinku tavoitteista, niin mä oon aikaisemmin pitänyt tosi tiukastikin niinku strukturoituja tai vähintään semistrukturoituja haastatteluita aina uimareille kauden alkuun ja muuta, mutta siitä mä oon nyttemmin kyllä luistanut, lähinnä varmaan laiskuuttani, mutta kyllä ne tulee enemmän niinku niissä päivittäisissä kohtaamissa, ja totta kai niinku kaikkien kanssa siinä kauden aikana ja alussa keskustellaan, että mikä olisi se tavoite ja muuta. Se, mistä mä ehkä vähän opponoin tässä kollegoita, on se, että ettenkö mä keskittyisi johonkin aikarajaan tai muuta, niin kyllä se valitettavan usein lähtee kuitenkin siitä, että tulee sitten sovittua, että hei sijais, mutta tuommoiset kisat, tuommoinen aika me tehdään, mitäs meidän pitää tehdä siitä, että me siihen päästään, ja sitten luodaan vaikka tavoiteajat sarjoille sen mukaan, että meidän pitää päästä tähän. Ja mä tiedän, että te ette tarkoittanut sitä, mutta kun kerran pääsen huutelemaan täältä, niin huutelen silti. Että kyllä ne kuitenkin niin paljon määrittää, tämä on aikaperusteinen tämä homma. Ja niin kuin Matti sanoi, että iloinen uimari ui hyvin, niin kyllä se iloinen uimari ui hyvin, ja se ei voi olla liian totista, mutta kyllä se uimari on myös iloinen, kun se tekee sen aikarajan. Että se on kuitenkin vähän niin kuin molempiin suuntiin. Tähän sanoisin näin, että aika monella KV-tason uimarilla varsinkin se aikaraja tai sitten se sovittu, että on se sitten vaikka finaaliin pääsy, niin kyllä se perustuu siihen, että me suunnilleen tiedetään paljonko sinne finaaliin tarvitaan ja sitten puhutaan, että mitä pitää tehdä, että se aika tulee vaikka 100:lla, paljonko pitää olla eka vinsta, paljonko pitää olla startti, paljonko pitää jaksaa tulla backendi sieltä, niin vaikka me kuinka sitä vältellään ja puhutaan hienosti, niin kaikki niitä aikoja ajattelee, kun tämä homma on kuitenkin vain se, että paljonko se digitaali siellä taululla näyttää. Ei tässä jaeta tyylipisteitä eikä tässä oikeastaan mitään muutakaan. Digitaalit on armottomia. Hyvin sanottu, Jere. Sä otit sieltä nurkasta, otit sen lätyn ja heitit sitten kehään. Ja näinhän se on. Kyllähän me mietitään kuitenkin, mutta kyllähän se mietitään vähän erityyppisesti kuin ennen vanhaa, että se tuossa aika ja tonna sun pitää mennä, että nyt tähän se lähestytään varmaan aika monet on vähän samaa mieltä, että lähdetään sieltä ihmiskeskeisen kautta ja sitten sieltä haetaan sitä kokonaisuutta. Hei, onko teillä toisillenne, haluatteko te haastaa, kysyä lisää toisilta vai siirrytäänkö eteenpäin? Jos täältä johdan. Seuraavaksi vähän liittyen kysymykseen jatkoon, niin kuinka näet hyvän ryhmähengen menestykseen? Jos ryhmässä on yksi huippu-uimari, kuinka tärkeänä näet hyvän ryhmähengen tärkeyden ja
heillä nousee harjoittelutaso paremmaksi, tai kuinka kannustavat, tukevat parasta uimaria, vai tuleeko suomalaista kateutta, joka jos yksi nousee huippu-uimariksi? Aloitetaan sieltä välistä, ja Antoni, olepas hyvä. Tai sä oot mun listalla siellä välissä. Joo. No siis kyllähän se on niin kuin tärkeää, että mä oon itse varmaan tuossa asiassa erittäin huono. Mä en oikeastaan tee mitään sen ryhmähengen eteen, vaan mä toivon, että ne uimarit tekee itse. Ja on ollut onnekas, että mulla on ollut sellaisia hyviä tyyppejä, jotka on hoitanut sen, niin mun ei ole tarvinnut vaivautua. Mä en niin kuin tavallaan itse oikein löytänyt sen, tai en osaa tehdä sellaisia asioita, mitkä kasvattaisi sitä ryhmähenkeä, mutta ne urheilijat on löytänyt tuohon kannustamiseen ja kateellisuuteen, niin kyllähän noita molempiin niin tulee, että ehkä siinä se valmentajan rooli on aika suuressa, että on sitä niin kuin päivittäistä kanssakäymistä kaikkien urheilijoiden kanssa ja myös se ryhmän heikompi osapuoli niin kokee saamansa tavallaan yhtä laadukasta valmennusta tai ainakin olevansa niin kuin tärkeä osa sitä joukkuetta, niin sillä, että pystytään jonkin verran taklaamaan tuota kateellisuutta, mutta ei sitä nyt varmaan koskaan niin kuin täysin pois saa, mutta se, että se nyt ei olisi päivittäinkaan pinnalla, niin siinä näen, että valmentajan rooli on aika isossa, mutta muuten niin mä annan niiden uimareiden hoitaa sen ryhmähengen. Joo. All right. Mennään sitten siitä Matti, Peesa, Antonia. No, totta kai näen niin kuin tärkeänä, äärettömän tärkeänä. Mä oon, niin kuin sanonut, mulla on pitkä valmennusura jo takana ja on ollut kokemassa sekä todella hyvää ryhmähenkeä että myös huonoa ryhmähenkeä totta kai sen merkitys ja se on kaikille uimareille, valmentajille, taustahenkilöille paljon helpompaa, kun ryhmässä on hyvä olla ja siellä menee hyvin. Totta kai ainahan kateellisuutta varmasti esiintyy ja nyt kun tämä viimeisen 4 vuotta on ollut tässä HSA:ssa, niin nyt on itsellä monta tosi hyvää uimaria, niin totta kai siinä on niin kuin ei se aina välttämättä ole huonokaan asia, jos on semmoista kateellisuutta, jos se pystyy niin kuin kääntämään positiiviseksi ja ehkä katsoa siitä niin kuin esimerkkiä tai ottaa sieltä niitä hyviä puolia, että mä ehkä tässä tapauksessa sana kateellisuus on väärä mutta sieltä pystyy ottamaan oppia sitten kyllä kanssa. Ja totta kai siellä jokainen ryhmähän on erilainen, että niin kuin Antoni tuossa mainitsi, että on ollut hyviä tyyppejä, joita on pystynyt sitä ryhmähenkeä kasvattaa ja samoja kokemuksia. Kyllä mäkin olen aina sitä mieltä, että kyllä se valmentajalla on iso osa siihen ryhmähenkeen, mutta aina se on niistä kuitenkin uimareista ja siitä ryhmästä kiinni, että miten sitä saadaan paremmaksi ja miten sitä saadaan kehitettyä. Parhaimmillaan, kun ryhmä toimii hyvin, niin kyllähän se näkyy kaikkien tekemisessä positiivisesti. Ja on ollut myös sitä tilannetta, että on ollut huono henki ryhmässä ja silloin se kyllä vie kaikkien toimintaa alas. Pidän tärkeänä arvona ja kyllä nostan uimareidenkin merkitystä valtavasti siinä ryhmähengessä. Hyvä vastaus. Henkka, kerros, mitäs mieltä olet kyseisestä ryhmähengestä? No joo, komppaan tuossa edellisiä sen kateellisuuden suhteen, sitä on ollut ja on ja tulee olemaan. Se ei nyt siitä lähde, mutta ehkä tuommoiseen, kun ryhmässä on aina tasoeroja. Kun meillä on yksilölaji, jota ryhmässä treenataan, niin ehkä se, että siellä opitaan niin kuin ryhmän kesken olemaan avoin siitä kateellisuudesta. Mä arvostan semmoista niin kuin isoa rohkeutta, että uskaltaa myöntää, että hitto mä olen tuolle Matille kateellinen, kun sillä on niin tukka. Mä uskallan sanoa sen, niin sitten se aiheuttaa ehkä sitä keskustelua asiasta ja sitä kautta kasvamaan vaikeiden asioiden ympärille. Mutta sitten toinen just se, että kun
niin kuin ihmisen tai urheilijan tasoon, siihen tulostasoon, suoritustasoon, niin siihen vaikuttaa kyllä niin monta muuttujaa, että sille ei aina voi mitään, kun ottaa kaikki genetiikat sun muut huomioon. Se, että koitetaan vaikuttaa niihin asioihin uimareiden kanssa tai jokaisen yksilön kanssa, mihin pystyy vaikuttamaan. Et sillä varmasti sillä ryhmän parhaalla, niin sillä on joku asia, mitä se tekee tosi hyvin. Muut voi ottaa siitä asiasta mallia, olkoon vaikka motivaatio. Mutta siinä samassa ja kaikilla muillakin siellä ryhmässä on joku asia, missä ne on sitä ryhmän tuloksellisesti parasta parempia. Ja ihan samalla tavalla sekin joutuu, tai hänen täytyy ja kannattaa pyrkiä ottamaan mallia niissä asioissa niiltä muilta. Ja siitä kohtaa sitten jokainen hyötyy toisestaan. Ja olen monesti sanonut omille uimareille se, että ne uimarit on vähintään yhtä tärkeässä roolissa ihan jokaisen ryhmän suorituksen eteen kuin minäkin tai se suorittaja itse. Et ilman heitä ei tulisi tuloksia. Hyvä. Kiitos Henkka. Otetaan Petteri sieltä Joensuun poikkiin. Joo, kyllä tässä niin kuin omankin historian aikana niin meillä on ollut kovin erilaisia niin kuin kokoonpanoja tässä meidän ryhmässä ja niin se ryhmän dynamiikka on niin kuin vaihdellut siinä niin kuin vuosien ja matkan varrella, mut niin kyllä tavallaan riippuen vähän siitä, että minkälainen se porukka siinä on, että niin kuin, ketkä tietää vaikka tuommoisen yhden tamperelaistaustaisen herrasmiehen, joka on semmoinen sangen suulas, niin hän osaa olla vaikka semmoinen aika hyvä niin kuin porukan haippaaja ja nostattaja, jolloin sitten niin kuin coachi pääsee paljon helpommalla, mutta sitten tavallaan jos on ollut semmoisia vuosia, että tämmöistä vastaavaa henkilöä ei ole ollut ryhmässä, niin sitten on joutunut itse ottamaan niin kuin enemmän roolia ja vastuuta siitä, että niin kuin, saa sitä niin kuin yhteistä niin kuin spirittiä siinä paremmaksi, mutta myös tässä niin kuin pidän myös sitä niin kuin tärkeänä, että kun me ollaan valmentajinakin erilaisia persoonia, niin kuin Jere tuossa totesi, että niin kuin omasta niin ekstrovertismin kaipuustaan, mutta kuitenkin todellisuudessa, niin kuin tiedämme, niin ihmisen on välillä hyvä olla yksin, ja Jere tykkää olla, Jeren mielestä, niin kuin äsken todettiin, niin on monesti kiva olla yksin, ja että ei tarvitse olla niin äänessä, niin sen on myös huomannut että niin kuin me on kanssa itse jotain siltä väliltä, että en mekään semmoinen hulapalo niin kuin ekstrovertti tuolla ole, että jonkun verran pystyy itse tekemään siihen omalla toiminnalla kanssa sitä niin kuin, hengen nostatusta ja niin, semmoista niin kuin just tätä ryhmähengen ylläpitoa, mutta myös se, että jos se ei ole itselle semmoista luontaista, niin sitten ne uimarit aistii sen, että tämä on jotenkin hirmu väkinäistä ja tämä ei niin kuin toimi ollenkaan, että jos tavallaan käyttäytyy vastoin, kun se oma niin kuin sosiaalinen normi on, niin se on ihan yhtä lailla niin kuin tärkeää, että ei yritä olla jotain, mitä ei ole. Et me kuitenkin, se on myös yksi semmoisen toimivan ryhmän niin kuin merkki, että siellä ihmiset saa olla sellaisia kuin ne on. Et jos joku haluaa olla introvertti, niin antaa olla ja muut niin kuin hyväksyy sen ja arvostaa sitä. Ja sitten siellä on nämä semmoiset jokerityypit, jotka pomppii seinille ja niin kuin naurattaa muita ja se on kanssa ihan fine. Sitten se on enemmänkin vain, että saadaan se resepti niin kuin kokonaisuudessaan toimimaan ja siinä sitten sillä niin kuin toki valmentajalla voi olla se oma roolinsa siinä kanssa ja kyllä niin sitten vielä tähän niin kuin kateellisuus, niin kuin, että se on tavallaan väistämätöntä, että muistan kun itse aikanaan oli uimari, niin meillä oli silloin Jyväskylän aikaan monta aika hyvää, jotka sitten tietysti sai huomiota siinä porukassa ja se tuntui silloin itsestä niin kuin, keljulta, mutta samalla myös sen niin kuin etenkin nyt valmentajan roolissa ymmärtää, että, niin kuin, että kun sitä vuorovaikutusta tarvitsee niin kuin tiettyjen uimarien kanssa aika paljon ja asioista pitää puhua, niin sitten se vaan niin, saattaa näyttäytyä sitten muiden silmään silleen, että siinä olisi jotain muutakin niin kuin mukana, mutta kuitenkin todellisuudessa kun tietää, että niin, yhtä lailla haluaa kaikkien menestyvän, haluaa, että kaikki omat valmennettavat kehittyy ja että niin kuin kaikki saisi onnistumisia aikaan, niin se on vähän semmoinen ongelma, miltä ei vaan täysin voi välttyä, mutta se on tärkeää, että sen myös sitten vaan tiedostaa. Kiitos Pete.
Yläkatsomon Jere sieltä kertoo viimeisteen loppusäväyksen tähän. No niin, päätti, että joo, eipä voi muuta kuin todeta, että hyvin puhuvat kollegat tuossa ja tietysti kyllähän niin kuin mulle oikeastaan tuo ryhmähenki on vähän niin kuin kaikki kaikessa. Mulla on ollut kauhean hyvä onni, että meillä on ollut riittävästi hulluja koko ajan ryhmässä. Silloin ne vetää kyllä kaikki muut mukaansa. Mutta se on just tärkeää, mitä Pete sanoi, että niin kuin jokainen pitää sanoa oma itsensä, kunhan jokainen tuo siihen ryhmään enemmän kuin mitä siltä ottaa, koska kaikki siltä ryhmältä jotain saa, mutta sitten semmoista vapaamatkustajat, niin ne rupeaa kyllä, niitä aina välillä osuu ryhmään, ja niiden kanssa on sitten, se on ehkä musta valmentajan tärkein tehtävä, että se saa jotenkin ne mukaan siitä, tai sitten se saa pois ne siitä ryhmästä, koska ne pystyy sitten imeen energiaa aivan uskomattomasti. Et niin kuin, jokainen tuo sillä omalla tavallaan. Joku voi olla se vitsiniakka ja joku voi olla se, joka järjestää aina jotain ulkopuolista. Voisi olla samakin henkilö. Sitten siellä on joku, joka ei pidä suutaan kiinni missään hetkessä ja joku, joka sanoo, että nyt se suu kiinni. Että se on niin kuin jotenkin tasapainoinen juttu, mutta kaikki saa olla omassa roolissaan, kunhan ne muistaa sen, että ne oikeasti toimii ryhmässä ja antaa sille enemmän kuin mitä ne siltä ottaa. Et mä näkisin jotenkin, että niin valmentajan suurin tehtävä. Tietysti mä valmennan vain aikuisia, niin niillä on ehkä helpompi sanoa se ja kertoa. Että niin kun ne ymmärtää, että jos sanoo, että hei, sä oot tässä ryhmässä, sulla pitää olla joku rooli tässä, niin ne myös ymmärtää, mitä se tarkoittaa. Jotain tällaista, mutta äärettömän tärkeä asia. Joo, olen samaa mieltä. Hei, täältä kuuntelijoilta tulee kysymys vähän aiheeseen. Mitäs jos se huippu-uimari kokeekin asemansa uhatuksi, alkaa taklaamaan näitä ohitulevia? Mitä mieltä? Muutamalla sanalla käydään läpi. Ole hyvä, Matti. Aloitetaan susta. Osaatko kommentoida? No. Tämä on vähän vaikea vastata, mutta sano jotain. No, sano jotain. No, eihän se nyt tietystikään ole, jos tämmöistä niin kuin havaitsee, niin kyllähän siihen on puututtava välittömästi, jos se alkaa haittaa ryhmän toimintaa. Itsessäänhän mä on niin kuin sanottu, tämä on kilpaurheilu ja kilpailu tarvii ja haluaisin mieluummin kääntää sen sitten, jos sitä aletaan nokittaa sitä huippu-uimariin, niin kuin positiivisessa mielessä, niin miettii, miten ehkä sitä omaa toimintaa saa parannettua ja miten pystyy sitten, niin kuin, että toivon mukaan miettii enemmänkin sitä omaa toimintaa, miten sitä voi parantaa ja kehittää. Ja hyvä. Antoni. No varmaan kaikki tilanteet on vähän yksilöllisiä, että miten se sitä lähtee purkamaan, mutta varmaan jotain samanlaista linjaa lähtisi ehkä rakentaa, että missä sitten voisi yrittää löytää keinoja, että miten se kokisikin se semmoisena positiivisena haasteena tai haluna kehittää omaa toimintaa eteenpäin. Samoilla linjaa itsekin on vähän Matin kanssa. Hyvä. Henkka, ole hyvä. Muutamalla sanalla käydään läpi. Joo, ehkä tuossa semmoinen niin pitkäjänteinen työ kunkin yksilön tasosta riippumatta, niin ei saa missään nimessä asennoitua siihen, minä olen ikuinen menestyjä. Sehän on meidän niin kuin lajin myrkky se, että lähdetään tosi nuoresta. Saattaa olla, että rolloista 10-vuotiaiden sarjasta, niin sä totut menestymään, niin se on aika luonnollista, että sieltä joku tulee ohi. Mutta se, että oletko sä oppinut olemaan se ikuinen menestyjä, niin se aiheuttaa sen vaaran paikan siihen, että mitä sitten tehdään, kun joku tuleekin ohi. Ja se varmaan tapahtuu ihan jokaiselle kilpaurheilijalle koko uransa aikana, että joku sieltä takaa tulee. Ehkä se, että niin sille huipulle kuin niille, ketkä ajaa takaa tai menee ohi, niin kaikille täytyy olla niin kuin tehtynä se kokonaiskuva semmoiseksi, että jokaisella löytyy asioita, mistä voi kehittyä vielä. Ja se luo sitten semmoisen terveen ympäristön, että sieltä kuuluukin tulla väkiä ohi, mutta mä keskityn nyt tähän ja tuohon, jotta mä pääsen itse takaisin ohi. Hyvä. Kiitti. Jere, mikäs Jeren kommentti? Vastaus. No useimmiten varmaan ainakin tällä aikuismaailmassa, niin ne, jotka on niitä
parhaita, niin niiden kanssa on tullut juteltua muutenkin enemmän, niin kyllä mä palaisin meidän alkuperäiseen vuorovaikutukseen ja siihen, että kyllähän se keskusteluyhteys ja uimarin pitää olla, että eihän se useimmiten edes huomaa sitä itse, että näin on käymässä. Ja sitten semmoinen, kyllä se hyvä tiukka keskustelu, niin kyllä se nyt useimmiten sitten selviää, että hei, käyttääkö mä oikeasti tuolla, että miksi mä muka käyttänyt tuolla. Ja sitten huomaa itsekin uimari siinä vaiheessa, että tosiaan tuli vähän hölmösti tehtyä. Sitten voi olla, että se muuttuu, tai sitten jos se on vaan päättänyt, niin sittenhän se ei muutu, niin sitten täytyy tehdä jotain radikaalimpia ratkaisuja. Kyllä mä taas palaisin siihen vuorovaikutukseen ja siihen niin kuin päivittäiseen keskusteluun. Joo, jep. Pete, kerro jotain. No, voin olla tiivis, että niin, semmoinen avoin, suoraviivainen, rehellinen niin kuin keskustelu asiasta, että niin kuin, turha lähteä mitään niin kuin pehmittelemään asioita, vaan että varsinkin just kun aikuisten kanssa puhutaan, niin niistä vaikeistakin asioista pitää pystyä puhumaan niiden oikeilla nimillä ja niin, sitä kautta niin kuin lähteä edellä kuvattujen keinojen kautta sitä niin kuin taklaamaan, että hyvin tuossa niin kuin kollegat summas sitä, että mitä voisi olla hyvä tehdä. Joo. Tulevia kommentteja. Erittäin hyvin tuo antaa enemmän kuin ottaa, niin ryhmä toimii hyvä. Petelle aloita miettiä jo, eli kova työ vastaa lahjakkuus. Onko nuoren uimareiden realistista nähdä, että kovalla työllä pääsee vain huipulle, vai näkeekö urheilija, että jos haluaa paremmaksi, pitää tehdä kovemmin työtä, eli että se osaako huomioida sen, vai onko urheilija, joka saavuttanut huipun, alkaa mieli keventää harjoitusta? Miten motivoit uimareita panostavaa kovaan työhön ja uskomaan, että sillä nousee tasonsa? Petri, ole hyvä. Joo, kyllä niin kuin tuohon kova työlahjakkuus kysymykseen, niin genetiikkaan ei voi kukaan hirveästi vaikuttaa, että osalle tulee siellä niin kuin vähän parempi arpa on niin kuin toisille, että joidenkin nilkat on semmoiset, että ne vaatisi kirurgisia toimenpiteitä, että ne saadaan suoraksi, että siinä on ihan turha miten paljon niitä venyttelee, jos siellä luut alkaa ottaa vasten, että siellä ei yksinkertaisesti vaikka voida saada niitä nilkkoja kunnolla suoraksi, tai pitäisi jotain vähän järeempää keinoa siinä käyttää, niin semmoisista yksilöistä nyt on vaan vaikea saada delfarimörköjä, mutta yhtä lailla heidän muita etuja pystytään kyllä niin kuin yhtä lailla kehittämään. Ja kyllä niin kuin mullakin on tässä uran varrella ollut monia keissejä, jotka sitä, että niin kuin ei ole sattunut välttämättä niin kuin se täyskäsi siinä, kun on jaettu niitä kortteja, että niin kuin mitkä niin kuin oletusarvot sulla on sille niin kuin tuloksen tekemiselle, mutta just sillä kovalla työllä on pystytty kyllä niin kuin saamaan oikeinkin hyvää jälkeä, että niin kuin, ja sitten vastaavasti on yhtä lailla näitä, että keillä on oikeasti jos osunut ihan törkeän hyvät niin kortit just siinä niin kuin ominaisuuksien puolesta, että on liikkuvuudet ja pituudet ja sylivälit ja kaikki muut olisi hirmu hyvää, mutta sitten sinne jos tulee jotain niin kuin vastoinkäymistä tai muuta, niin se lento saattaa katketa yllättävänkin äkkiä, että kyllä niin kuin sitä hommia pitää tehdä, että niin kuin nuorisourheilussa ja ikäluokkaurheilussa me voidaan hyvinkin pitkälti päästä sillä niin kuin ihan lahjakkuudella ja niillä niin kuin geneettisillä ominaisuuksilla ja muilla niin kuin aika pitkälle, mutta kyllä siinä vaiheessa, kun ruvetaan sinne aikuisuuteen menemään ja oikeasti halutaan sitä niin kuin todellista tuloksentekokykyä mitata, niin kyllä siellä vaiheessa sillä niin kuin kovalla työllä tulee merkitystä, mutta sitten ihan yhtä lailla se, että mitä se kova työ on ja miten sitä tehdään, niin se on sitten sitä valmentamista. Siinä tullaan just näihin jo aiemmin sivuttuihin seikkoihin siitä, että niin kuin pitää pystyä sitten niin kuin tekemään niille yksilöille sitten niin kuin niitä oikeita tai mahdollisimman niin kuin oikeita ratkaisuja. Kukaan ei pysty varmasti niin kuin aina siinäkään osumaan silleen maaliin. Ja tuohon motivointiasiaan, niin tällä hetkellä esimerkiksi kun meillä on paljon aikuisia, niin on silleen tosi kiitollinen tilanne siitä, että se ryhmä puskee itsensä aika hyvin eteenpäin. Että siellä alkaa aika niin kuin
pään aukominen jollekin, jos joku alkaa niin kuin lepsuilemaan tai muuta, että siellä semmoinen ryhmäkurin palautus niin kuin tapahtuu ilman meikäläisen välikättä. Sitten toki on välillä semmoisia tilanteita, että joutuu niin kuin käymään keskustelua siitä, että jos niin kuin tekemisen taso on niin kuin tippunut paljon ja selkeästi kiinnostuskiikarit on enemmän jossain muualla kuin tässä sporttihommassa, niin sitten pitää vähän käydä läpi sitä, että mitä tässä oikein ollaan tekemässä. Että kyllä niin kuin se semmoinen rehellisyys siinä niin kuin sen oman tekemisen edessä niin kuin puoli ja toisin on niin kuin kyllä tärkeää. Ja yksi mitä esim. Tälle kaudelle nostettiin, että kun meillä viime syksy oli ihan hyvä ja tälleen, niin mitä niin kuin toin just Uimarille silloin kauden alussa esille, että kyllä niin kuin sitoutuneet urheilijat, niin kuin, tai se sitoutuminen mahdollistaa onnistumisia. Et jos me katsottiin vaikka niin kuin ketkä meille 24 vuonna teki hyvää tulosta, niin he oli tosi sitoutuneita. Ja he kukin niin kuin omalla tavallaan siihen, että miten se arki rakennettiin, niin oli silleen niin kuin oikeasti siinä läsnä ja mukana. Ja kyllä se tulos seurasi siitä perästä. Kyllä sitä on niin kuin tullut painotettua aika paljon ja niin kuin oman kokemuspohjan mukaan se on kyllä niin kuin johtanut myös ihan hyvään lopputulokseen. Näin se on. Hyvä. Kiitos. Mennään siitä sitten Anton. No itse en ehkä sillä tykkää edes sanasta kova työ, jos ei sitä tarkemmin määritellä, että näin tarkoituksellinen työ, että tavallaan varsinkin aikuisurheilussa, mistä puhutaan nyt, niin ja kuitenkin voi yllättävän pienillä tuntimäärillä tehdä kuitenkin sitä kovaa työtä niin sanotusti. Tuohon lahjakkuuteen ehkä yleisesti niin koen, että meillä varsinkin nuoret lahjakkuudet pääsee turhan helpolla, ei niinkään harjoituksissa, vaan ylipäätään tuolla kilpailumaailmassa. Ja se ehkä saa sitten se haasteen meille, että miten me pidetään mukana, kun kaikki tuntuu saavutettu aika nopeasti. Niin siihen ehkä sitten valmentajana kaipaisin itse ajatuksia, että meidän pitäisi niitä lahjakkuuksia puskea tiettyyn suuntaan, käydä vähän enemmän ulkomailla tai pistää niitä keskenään harjoittelemaan, vaikka ei päivittäin harjoittelisikaan keskenään. Välttämättä niille lahjakkuuksille parasta ei ole se, että ne harjoittelee koko ajan keskenään, mutta olisi ainakin semmoisia sparrileirejä, missä ne voisi harjoitella keskenään ja palaisi maan pinnalle sopivin väliajoin. Hyvä. Ihan hyvä. Mä mietin tätä kysymystä kauan, kova työ vastaan lahjakkuus, koska tuossa vähän muutamia itsellä kolhinut ja on paljon tullut vastaakin, mutta Matti, kerro mitä sinä ajattelet. Niin, mä ajattelen, että mä kans en oikein kysymyksen asettelusta niin tai otsikkosta kauheasti dikkailee, että mun mielestä mä tykkään, oliko se nyt Heliskoski, joka sanoi, että lahjakkuus on sitä, mitä sä teet lahjakkuudella. Niin se on niin kuin mun mielestä niin kuin tosi hyvin sanottu ja mä ehkä näen myös, että juuri tämä kova työ, niin mitä Antonikin sanoi, että mä en ihan tarkkaan tiedä, mikä se määritelmä siihen sitten niin kuin on, että mä laittaisin melkein yhtäläisyysmerkin, että kova työ on mun mielestä lahjakkuutta ja lahjakkuus on kovaa työtä, että kyllä ne kulkee aika lailla käsi kädessä yleensä ne mä väitän, että kaikkien meidän parhaat uimarit, niin kyllä heillä on ollut lahjakkuutta ja kyllä he on ollut hyviä tekemään kovaa työtä. Ja sitä kovaa työtä, mulla on esimerkiksi nyt kunnia olla mukana Veeran matkassa ja hitto se tekee kovaa duunia. Mutta varmasti niin kuin monien mielestä hän on kolmivuorotyössä ja silti tosi ammattimaisesti pystyy hoitaa ja todella tekee. Mä väitän, että on urheilija, joka niinku ei tee yhtään huonoa harjoitusta, ei tee yhtään, käyttää sen ajan maksimoisen hyväksi, että mä en itse ihan
että niin kuin sanottu, että totta kai jos mulla on tonni Viesa huimari, niin se mitä se kova työ siihen on, niin se on hyvin erilaista kuin sitten mikä se kova työ on, kun me tehdään 50 metrin huimarin kanssa tulosta. Ja mun mielestä se kova työ on kokonaisvaltaista, että se ei ole vaan sitä, että mä en usko se, että parhaaksi tulee se urheilija, joka niin kuin tekee koviten töitä. Mä luulen, että se, joka tekee parhaiten työtä, niin se tulee menestyyn kaikkein parhaiten. Asia ytimessä, että kova työhän merkkaa se, että mulle mitään takia vaikea sanoa sitä, että tuonne 500 uimari ja 500 uimari, niin nehän tekee, jopa mä voin sanoa joskus, että enemmän sprinterit tekee kovempaa spesiaalijuttua koko ajan ja katsoo mikrojuttuja siellä enemmän ja hakee sitä ja näen siellä, mutta se tonni 500 uimari kanssa tekee kovaa työtä tai avovesiuimari ja niillä on vaan tyyppisesti, että siinä vaan harjoitustuntimäärä voi olla eri lailla. Ja kyllä se sprinterikin tekee paljon tunteja. Sitten kun mitä Matti otti hyvin esimerkkejä, että tehdään työtä siinä ohella, niin se on kova juttu siellä. Että on samaa mieltä. Mutta hei sitten Henkka, ole hyvä. Kerros mitä mieltä. Joo, tykkäsin Matin puheenvuorosta paljon tuossa aikaisemmin. Ehkä mä sanoisin, että tuo niin toi kova työ otsikkona, niin sen mittayksikkö on halukkuus ja intohimo, ei metrit tai aika tai vastaava. Eli sitä Antoni tuossa puhui, kun on tarkoituksellinen työ, niin nimenomaan, että kuinka kovalla intensiteetillä intohimolla haluat tehdä tarkoituksellista työtä, niin sieltä sitä tulosta tulee. Ehkä tuohon niin lahjakkuusaspektiin, niin no meillähän on fyysistä lahjakkuutta, joku saa paremmin vedestä kiinni kuin toinen. Joo, sitten meillä on psykologista lahjakkuutta, joku nimenomaan on tosi motivoitunut, haluaa tehdä hirveästi ja niin edespäin. Jos nämä kaksi osuu samaan henkilöön, ne on aika harvassa, niistä kannattaa pitää kiinni, mutta sitten siellä on vielä kolmas, joka on semmoinen, mitä ei ole olemassakaan. Eli elämänhallinnassa ei ole lahjakkuutta. Se on se, kun asiat menee joskus huonosti ja joskus menee hyvin ja tulee odottamattomia asioita, niin jos vähänkään sattuu olemaan niitä urheilijoita ryhmässä, jotka on sitten osunut se arpa on, niin siellä, että on fyysisesti lahjakkaita ja vieläpä innokkaita, psykologisesti lahjakkaita, niin sitten se valmentajan tärkein työ mun silmissä on siinä kohtaa olla apuna sen elämänhallinnan ja kokonaisuuden hallinnan kanssa, koska siinä on aika harva lahjakas. Sitten siinä puhutaan tuurista sitten jo. Hyvä komppaus. Jere, mitä mieltä asiaan? Niin, ihanahan se on tässä huomata, kuinka me kaikki olemme luterilaisen kärsimysopin lapsia joka tapauksessa, koska ensimmäisenä lähdetään haastamaan sanaparia kova työ, niin kuin mäkin olisin lähtenyt haastamaan juuri tällä samalla asialla, mutta niin kuin meille kaikille se tarkoittaa ensimmäisenä sitä, että se on Mika Myllyllä suolla juoksemassa ja oksentaa, ja sitä me lähdetään opponoimaan. No se kova työ, kuten tässä nyt on tullut esille, niin voi olla niin monenlaista. Ja onneksi se nykyään on monenlaista ja onneksi me valmentajat nähdään se nykyään monenlaisena. On myös aikoja, kun sitä ei ole nähty muuta kuin yhdellä tavalla. Ja kyllä se, ehkä sanoisin kuitenkin, että ilman kovaa työtä ei tule yhtään tulosta, mutta ilman kovaa työtä ja lahjakkuutta ei tule yhtään huipputulosta. Jos puhutaan ihan KV-tason huipputuloksesta, ei se niin kuin, on raaka peli, on kerta kaikkiaan geenipankki puhuu, ja sille me ei voida mitään. Sitten meidän ei pidä puhua pelkästään tietysti siitä kansainvälisestä huipputuloksesta, ja kyllä kansallisiin huipputuloksiin päästään pelkällä kovalla työllä. Valitettavasti varsinkin nuorista siihen kansallisiin huipputuloksiin päästään pelkällä lahjakkuudella, ja silloinhan me hukataan niin kuin ne kansainväliset huipputulosmahdollisuudet siinä, niin kuin täälläkin on moni jo sanonut nyt, että nuoret pääsee liian helpolla tavallaan siinä, että jos ne rupeaa menestyä pelkällä sillä niin kutsutulla lahjakkuudella, eli fyysisillä ominaisuuksillaan, niin silloin me ollaan väärässä. En tiedä, sekainen puheenvuoro, mutta olen iloinen siitä, että me ollaan suomalaisessa uintikentässä ainakin menty siinä eteenpäin, että me nähdään se, että kova työ on jotain muuta kuin niitä tunteja ja metrejä ja oksennusta.
Mulla on ehkä lisättävänä tuohon vielä se, että kun sieltä sitten joku se kovan työn tulos tulee, joku onnistuu ja tulee huippusuoritus, niin siinä ei ole pelkästään sen yksin kova työ ikinä taustalla, vaan se vaatii koko sen ympäristön. Siellä on valmentaja tehnyt kovaa työtä, on vanhemmat tehnyt kovaa työtä, on ryhmäkaverit tehnyt kovaa työtä sekä tämä urheileva yksilö ja psykologit, mikä ikinä valmennustiimi siellä nyt onkaan. Se vaatii kaikkien kovan työn, jotta sieltä yksi ihminen saa tuloksen ulos. Juuri näin. Ja kyllä mä vielä haluan kanssa lisätä se, että kyllähän se niinku on, en mä usko, että kukaan on niinku huipulle noussut ilman kovaa työtä. Se niinku täysin kaiken lähtökohta. Mutta se termi juuri kova työ, niin mitä se tarkoittaa, niin se tarkoittaa monia eri lähestymistapoja, monia eri hommia. Ja tässäkin jälleen kerran tulee se yksilön valmentaminen esiin. Mikä on sitä hyvää, kovaa duunia kullekin yksilölle parasta tehdä. Juuri näin. Hyvä. Kiitos. Ja halusinkin vähän sieltä kommentteja, mitä te näette. Mennään eteenpäin ja vaihdetaan vähän periaatteessa kovaa tai harjoittelujaksotukseen. Eli minkälaista sykliä teet kautta? Meetkö 3 kovaa, 1 kevyt vai 2 kertaa 3 viikon juttua, jossa on vähän 2 kovempaa, hiukan kevyempi välissä? Ja täällähän vastatte jo, siellä muutamat jo vastaillut, että kuinka näkee sen jaksotuksen itsellä jo, mutta käydään nopealla. Voitte kertaa, että millainen tyyppisesti, ja tiedän osan vastauksetkin jo edellisestä maanantaista. Henkka kertoi jo vähän osakseen tätä. Mutta aloitetaan Henkasta tämä kierros. Joo, no tommonen siis mulla ihan ryhmänä harjoitellaan ja loppua kohti sitten ehkä yksilöllistetään, mutta hyvin klassinen kaava mulla, että syyskausi kun on lyhyempi, niin mennään syyskautena. Kevätkausi katkaistaan puoleen väliin silleen, että siellä puolessa välissä kevättä koitetaan vähän katsoa, että missä tuloskunnossa ollaan ja sitten nollataan ja lähdetään taas kohti kesän kisoja ja muutoin, niin sanotaan, että noin 5-6 tai 4-6 viikon välein tulee kevyitä viikkoja ihan tarpeen mukaan ja vähän kalenterin mukaan, että mitä silloin nyt niissäkin tapahtuu, mutta sanotaan, että mulla jaksotus ei ole mitään ydinfysiikkaa, kyllä se on niin klassinen kuin voi vaan olla. Hyvä. Otetaan sitten Antoni. Joo, tosiaan niin kuin siinä alussa mainitsin, niin en varsinaisesti usko mihinkään kevyisiin viikkoihin, että katsotaan aina naamakertoimen mukaan, milloin tarvitaan. Jos tiedetään, että on jotain tiukempia jaksoja koulussa, työelämässä, yömässä, niin silloin huomioidaan niitä ehkä vähän kevyempinä viikkoina, mutta en varsinaisesti niin kuin suunnittele mitenkään niitä etukäteen, että vähän sitä mukaan, kun tietää, mitä on tapahtumassa ja miten se reeni on mennyt ja miten sujuu, niin sitten huomioidaan. Toki, jos on joku leiri tulossa, niin ennen sitä yleensä kevennetään porukalla ihan sen takia, että se leiri nyt on tarkoitus viestää vierasta sikaa, niin sinne halutaan lähteä levänneenä ja leirin jälkeen todennäköisesti suurimmalle osalle voi ainakin keventää, mutta jos joku on vaikka sairastunut leirillä, niin voi sitä todennäköisesti keventää sen leirin jälkeen hänelle. All right. Hyvä. Matti, millaista teillä mennään? Tässäkin vähän korostuu yksilöllisyys. Veeran kanssa esimerkiksi me suunnitellaan sitä, että milloin sillä on yövuoroja ja milloin sillä on päivävuoroja. Ja totta kai arvokisat syklittää sitä kautta. Ja meillä on myös tapana, että keväällä halutaan yleensä ottaa tuloskunto esiin siellä yleensä Tukholmassa ja tietysti Helsinki siihen oheen. Ja itse kanssa niin kuin sanotaan, että matkureiden kanssa ehkä rytmitän vähän niin kuin selkeämmin sitä, että siellä tulee, onko se nyt kevyempi viikko tai sitten 1 päivä vapaata lisää. Ehkä enemmänkin käytän kuin välttämättä varsinaista kevyttä viikkoa, mutta en myöskään varsinaisia kevyitä viikkoja uita.
vaan kyllä se vähän se tilanne puhuu sen puolesta. Ehkä osa uimareista tarvii semmoisen kevyemmän viikon, osalle rytmittää kirjoitukset jo itsessään, on kova stressipiikki, se saattaa rytmittää jonkun uimarin kohdalla kautta, että tosissaan aika laidasta laitaan menee sitten se, mutta varsinaisia kevyitä viikkoja ei mullakaan ole kyllä ohjelmassa. Mutta koin kyllä, että nuorille uimareille se oli ehkä niin kuin toimiva homma silloin aikoinaan, että oli tärkeää tietää, milloin on vähän kevyempi jakso, mutta nyt kun me aikuisten kanssa toimitaan ja vanhempien kanssa on toiminut, niin ei meillä semmoista niin kuin varsinaista, että kyllä se rytmittyy muuta kautta. Hyvä. Ja tollain itse kokki- ja keittiömästareja tehnyt niitä paljon, niin miten toi Veera, onko se ihan sekaisin, kun se on ilta-yö siellä, pystyykö se kuinka hyvin tekemään niitä harjoituksia? Ihan mielenkiintoista välikyssäristä, Matti. Alkuun varmaan vähän oli opettelua, mutta kyllä se niin kuin mä sanoin, että aivan huippuyksilöstä on kysymys, että kyllähän tuntee, että milloin yövuoron jälkeen, pääsääntöisesti meillä on kevyt päivä yövuoron jälkeen, mutta sitten jos saattaa olla useampi yövuoro putkeen, niin kyllä se Veera osaa sitten sanoa, että miltä sen kropassa ja mielessä tuntuu, että mitä meidän kannattaa tehdä. Et Veeran kanssa just aika lailla viikko kerrallaan mietitään aina, että miten se viikko rakennetaan ja sitten sitä kyllä muokataan tarpeen tullen niin kuin vaikka päivittäin sitä, että miten me tehdään. Ja totta kai vähän yritetään sitä viimeistelyvaiheessa sitten lepoa varsinkin saada lisättyä. Hyvä. Kiitos, Matti. Otetaan Petri ja Jere taas viimeinen. Joo. Mullakin aikanaan, kun oli pääosin lukiolaisia, niin silloin tuli kyllä niin kuin katsottua, että milloin niillä on koeviikot. Ja sitten yleensä huomasi, että koeviikkojen aikaan semmoinen kunnon survominen, niin se saattoi olla vähän haastavaa. Sitten taas tällä hetkellä mulla on 2 lukiolaista ja sitten semmoinen 13 korkeakouluopiskelijaa, niin se ei enää mene ihan sitten semmoisella niin selkeällä rungolla se sama sapluuna, niin mulla yleensä tulee ekana kanssa niin kuin katsottua, että missä meillä on kisoja ja sitten tavallaan vähän niin kuin niiden ympärille, missä on leiri ja just, että mitä sen ympärille ja niin että jossain määrin kyllä käytän semmoista, että aina kerran kuussa laitan niin kuin semmoisen ohjeellisen pohjarungon uimareille, kun meilläkin on semmoisia, jotka tykkää valmistautua ja haluaa tietää, mitä on tapahtumassa milloinkin, niin se niin kuin mahdollistetaan, mutta se koitan myös aina painottaa, että se on niin kuin ohjeellinen, suuntaa antava, alustava ja se voi elää. Et niin kuin, ja meilläkin semmoista, niin kuin, mulla on kevyempi viikko on, mitä käytän terminä, että niin kuin, ei me semmoista niin kuin täyttä deloadia oikeastaan koskaan tehdä. Et sit jos normiviikolla on niin kuin vähän henkilöstä riippuen vaikka 2-4 semmoista niin kuin oikeasti kehittävää harjoitetta, niin sitten kevyemmällä viikolla on sitten niin kuin 1, 2, max 3. Että tavallaan siinä joku semmoinen niin kuin pieni niin kuormanlasku yleensä tehdään, mutta se, että niin kuin, mulla on ainakin itsellä lähtökohtaisesti yleensä huonoja kokemuksia, jos siihen niin kuin on ottanut semmoisen aidosti, niin kuin, että vedetään tehot ihan alas ja sitten viikko tehdään kevyyttä ja sitten ollaan 2 viikkoa sen jälkeen ihan solmussa, että miten tästä pitäisi taas takaisin päästä niin kuin kuskin paikalle. Että sitäkin on tullut kyllä kokeiltua, mutta niin kuin se ei ole mennyt jatkoon itsellä. Virheitä saa tehdä, mutta niistä on ihan kiva oppia jotain, niin koitetaan sitä jatkaa. Näin se on. Hyvä. Jere, ole hyvä. No mä pääsen täältä opponoimaan viimeisenä, mutta ei se, en mä nyt opponoi ketään tässä aiheessa, mutta kyllä mulla se menee sillä niin kuin sanoin alussa, että mitään kevyitä viikkoja ja jos todetaan vapaata, jos tarvii, jos naama näyttää siltä tai ajat näyttää siltä, niin sitten todetaan vapaa päivä. Jos ei se riitä, niin otetaan toinen. Mutta silleen mä rakennan, että mä lyön kisat kalenteriin ja sitten katsotaan, yleensä meillä on kanssa se
Tukholma tällään keväällä ja sitten kesällä SM ja sitten arvokisat erikseen. Ja sitten mä lasken, että minkälaisia blokkeja mä haluan tehdä. Sitten mä teen usein semmoisia 2-6 viikkoa olevia blokkeja. Ja sitten niiden blokkien sisällä mä rakennan aina niin kuin progression siihen. Ja aika usein käytän jopa samaa sarjaa, että vaikka nyt meillä tässä blogissa tiistaisin, niin ensimmäisellä viikolla on 10 vinstaa, tokalla on 12, sitten 14, sitten 16 vinstaa. Että se on niin kuin sama sarja periaatteessa samana päivänä. Ja muutenkin meillä on aina vähintään sen blogin sisällä otettu samana päivänä sama teema. Yleensä toistuu aika pitkälti niissä, että vaikka maanantaina race pace ja tiistaina uidaan joku kova aiheen mukaisesti, keskiviikkona potkut, torstaina puvulla, perjantaina nopeus, sunnuntaina joku kova. Niin kuin siihen tyyliin, että meillä on aika vakiopäivät ja tylsää saman toistamista. Mutta aina tosiaan sen yhden blogin sisällä aina se progressio sitten. Ja totta kai sitä sitten yrittää ajatella, että siinä olisi joku progressio koko kaudellekin, mutta ei se ikinä toimisi sillä kun kuvittelee. Just näin. Hyvä. Otin taas tämmöistä vähän vanhaista ajattelua, millaisia menee, mutta nykyään se on enemmäkseen sitä, että lähdetään, toimii henkilökohtaisesti ja katsotaan, että kuinka sitä tarvitaan niin sanottu kevyempää päivää. Hei, tämän jälkeen siirrytään viimeistelyharjoituksiin. Eli minkälaisia viimeistelyharjoituksia teetätte ennen kilpailua? Onko rentoutumista tai teetättekö jotain spesiaalijuttuja kuivalla? Mitkä pitää olla KVK tai KK, tämä katon vanha mies, niin käyttää näitä. Ja onko sulla jotain vakkarisarjaa, mitä on siellä viimeistelyssä, mitä sä tykkää tuittaa? Tai minkälaisia esimerkkejä siellä? Miksi valitsit juuri tämän viimeistelysarjan, että onko sulla joku menneiltä vuosilta tietylle uimarille tai sprinteriuimarille, että se pitää uida, tai hän haluaa uida sen kyseisen viimeistelysarjan. Ja aloitetaan Jerestä. Jere, millainen sä herkistä viimeistelet? Ei herkistä. Niin, en mä herkistelystä tiedä sinällään. Mä nyt aika paljon uskon, että kyse on kuitenkin siitä että onko kaikki asiat tehty, ollaanko henkisesti valmiina. Mä niin näkisin enemmän sen viimeistelyn henkisenä. Totta kai siellä niin kuin kuormaa tiputetaan ja sitä kovinta blokkia ei siihen lyödä, mutta meillä on usein joku uimarista riippuen 1-2 viikon blokki siinä, missä tehdään sitten vaikka enemmän kisapainotteisia ja sitten jätetään ylimääräisiä reenejä pois, tiputetaan sitä kautta. Sitten uimareilla on sellaisia uskomattomia, käsittämättömiä uskomuksia, että jos ne syö aamulla kaurapuuroa, niin illalla ne ui piikin kovaa, ja jos ne syö ohrapuuroa, niin vinsta kulkee. Ja niin kuin tiedätte, meillä kaikilla ihmisillä on tämmöisiä, niin sit niitähän täytyy niin kuin, totta kai toteuttaa ja naureskella ja sanoa, että on päässyt tyhmä ihminen. Mutta ei mulla niin kuin mitään. No itse asiassa on joo. Pari päivää ennen kisaa yleensä aina sprinterissä vetää 6 piikkiä puvulla pitkällä tauolla. Oma valintaisella taululla. Se on oikeastaan ainoa semmoinen niin kuin vakiosarja. Ja sitten on semmoinen, että mä tiedän että tiettyjä inhokkiasioita, mitä uimarit ei halua tehdä, vaikka jotain tekniikkahommia tai muuta, niin usein mä kisaviikon ensimmäiseen reeniin laitan niitä vaan ärsyttääkseni, että saadaan, kun mä uskon siihen, että jos reeneissä on hiljasta, niin se tarkoittaa, että on huono, niin pitää saada jotain keskustelua aikaa, ja jos ne liittoutuu mua vastaan, niin sitten se on niin kuin todella hyvä asia. Et mä ihan tarkoituksella laitan, eikä ne sitä ikinä tajua, että mä sen laitan niitä, ja sitten miksi uidaan väärinpäin, ei tässä ole mitään järkeä kisat tulossa, mä uisin oikeinpäin. Sitten kun sillä saa semmoisen pienen vastakkainasettelun, että he hyökkää mua kohtaan, niin sitten mä tiedän, että kaikki menee ihan hyvin. Mutta ei niinku, mä uskon, että se on enemmän henkistä kuin fyysistä toi, niinku, ainakin meidän harjoittelulla toi viimeistely. Hyvä vastaus, Jere. Henkka, mites näet viimeistely? Joo, no tuon viimeistelyn suhteen mähän olen niin kuin tähän paneeliin suhteellisen mikkihiiri, kun mulla tosiaan kaikki on lukiolaisia vielä tässä kohtaa vastuuimarit. Noin ihan työelämässä olevia aikuisia ei vielä ole, mutta sanotaan näin, että mä noin 4-5 päivää ennen tulevia kisoja, niin koitetaan maksimoida kunto silleen, että siellä pystyy vetämään sitten vaikka puvulla
jotain kisatyyppisiä vetoja siihen malliin, että siinä vähän näkee, että missä mennään. Ja se viimeinen 3-4 päivää ennen kisoja, niin käytännössä ei tehdä mitään. Eli siinä saa sitten uimari vaikuttaa aivan täysin siihen, että mitä tehdään. Että periaatteessa ohjelmat voi olla ihan 3 kilometriä PK tyyppisesti. On se totta kai pilkottu, että mitä siellä mennään, mutta on semmoisia, että ne ei kuluta ihmistä eikä tuota stressiä millään tavalla. Ja siinä sitten sen treenin sisällä niin uimarit saa vähän niin kuin itse sanoa, että mä voisin vähän koittaa vielä tuommoista, haluan ehkä mennä tämmöistä ja niin edespäin. Ja mä koitan sitten muovautua yksilöiden tahtiin siinä kohtaa. Ehkä mulla on toiminut toi just, että maksimoidaan kunto sinne karvan verran ennen kisoja ja sen jälkeen ihmetellään tarpeen mukaan. Ja Jereä kyllä korostan tuossa, että se on ihan täysin henkistä se viimeistelytouhu. Se sen ratkaisee sitten, että miten se onnistuminen tapahtuu siellä jossain kovassa paikassa tai oikealla hetkellä. Jep. Hyvä. Kiitos Henkka. Et ole mikkihiiri. Teet hyvää työtä. Viimeistelyt on onnistunut. Hei Matti, ole hyvä. Miten teidän viimeistelyt on toiminut? Henkistä komppaan, että siellä ja sehän onkin se kiehtovia asia omalla tavalla, miten sä henkisesti valmistat se urheilijan sinne niin kuin, tärkeimpään hetkeen ja mä yritin tuossa kovasti miettiä, että onko mulla, että minkälaisia viimeistelyharjoituksia teetätte ennen kilpailu, mikä on vakkari tai tämmöinen näin, niin ei mulla kyllä ole. Kyllä se niin kuin tilanne puhuu puolesta, että mä niin kuin, aika useasti mulla on myös hyvin samankaltaisesti kuin Jerellä, niin mulla on tietyt blokit, mitä mä vien kaudella eteenpäin, mutta sitten viimeistely, niin mulla on uimareita, joille ei viimeistely yksinkertaisesti edes toimi. Eli saattaa olla, että me 2-3 päivää kevennetään harjoittelua ja silleen saadaan niitä parhaita tuloksia. Sitten mulla on taas urheilija, joka tarvii sen 4 viikkoa herkistelyä, vaikka se käytännössä ei tarkoita harjoituksellisesti välttämättä yhtään mitään, niin se on enemmän semmoinen pidempi niin kuin prosessi, että kevennetään ja se saattaa olla 11 pois normaalista jossain asiassa ja se on jo sitten niin kuin keventämistä. Mutta ei mulla ei ole semmoista niin kuin vakiohommaa ja siinähän pitää elää niin kuin omalla tavallaan myös se ajaa hermoille ja just se, että miten sä valmistat urheilijan, totta kai fyysisesti, en mä sitä yhtään väheksy, mutta ennen kaikkea, että miten sä henkisesti valmistat, että se on silloin parhaimmillaan, kun pitää olla. Just näin. Antoni. Joo, mä kanssa mietin, ei meillä varsinaisesti ehkä mitään yksittäistä sarjaa, että meidän käytännössä viimeistely alkaa sen 3-4 viikkoa ennen kisoja, riippuen vähän urheilijasta ja kaudesta ja miten mikäkin rytmittyy, mutta mä ehkä itse ajattelen just sen, että se viimeistely on vähän pidempi jakso kuin vaan pari päivää ennen kisoja, vaan se on just se 3 viikkoa ja siinä on myös se henkinen puoli tai psyykkinen puoli tulee mukaan, että jos jotain, mitä me tehdään vakiona oikeastaan vuodesta toiseen, niin me aletaan sitten uimaan kisapuvulla kisavetoja, yleensä brokeneita, mutta ne brokenit ei ole kyllä niin kuin mitenkään vakioituja, että riippuu vähän kaudesta, riippuu vähän joiltakin valmistautuu lyhyellä radalla, pitkän radan kisoihin ja uimarista, niin kokeillaan aina vähän erilaisia juttuja, mutta tavallaan niissä kaikissa ehkä yhdistyy se, että se on systemaattisesti suht samoja läpi sen 4 viikkoa. Se vähenee, mutta samat elementit pysyy koko ajan. Sitten koitetaan tuoda siihen semmoinen taitoelementti, että joku asia, mitä on pitkin kautta pyritty kehittää tai huomattu kisoissa, niin pyritään ottaa se jokaiseen broken vetoon mukaan. Se voi olla vaikka ihan näin yksinkertainen, että deltarit napsahtaa tasan tarkkaan 15 eikä 14,5. Tai että sä tiedät, että tietyllä vetomäärällä sä haluat aloittaa tai jotain muuta vastaavaa. Ja sitten siihen ehkä semmoisena viimeinen pari vuotta niin uutena on tullut sitten tämmöinen psyykkinen puoli, mistä on myös sitten vähän rakennettu sitä
minkälaista fiilistä sä haluaisit saada ennen sitä starttia, minkälaisia ajatuksia sä haluat saada siihen, minkälaisia tuntemuksia. Ne on aika laajalla skaalalla, mutta jotain semmoista, mihin sä voisit ehkä ankkuroitua, sit kun sä menet sinne tavallaan sun päästarttiin, pääkisaan, ja sulla olisi joku semmoinen, mihin sä rakennat sen suorituksen. Et me aloitetaan sen keskimäärin noin 4 viikkoa ennen niitä pääkisoja, että me käytännössä koskaan uida kovia puvulla ennen sitä. Mutta muuta ehkä semmoista vakiosarjoja, vakiojuttuja ei ole. Sen 4 viikon aikana pikkuhiljaa osalla kevenee enemmän ne reenit, osalla vähemmän, osalla ei ollenkaan. Joku saattaa pitää ekstra lepopäiviä. Näinhän se menee. Vähän se, mitä on koko ajan tässä pyörinyt, että vähän jokaisen kanssa vähän mennään eri lailla. Pete. En lähde toistelemaan muiden sanoja, mutta ehkä niin kuin jotain lisäystä siihen, että mikä on ollut itsellä semmoinen toimiva malli, niin että yksi kulma etenkin noissa niin kuin talven kisoissa on tavallaan se, että yleensä aina kun sit tullaan siihen, että ruvetaan vähän keventämään kuormaa, niin se avaa jonkun verran sitä sairastumisikkunaa sit siinä, ja tavallaan yksi kulma, miten itse lähestyn sitä viimeistelyä, on sit se, että niin kun me estettäisiin ja vältyttäisiin niiltä sairastumisilta mahdollisimman hyvin. Kesällä se onneksi ei yleensä niin paha ole kuin talvella, mutta siinä on tavallaan semmoinen toimintamalli, mitä on sit niinku pyrkinyt käyttämään, että joka päivälle tulee kortisoliannos urheilijoille, eli tavallaan tehdään jotain, mikä nostaa heidän stressihormonitasoja. Et se voi olla se kova treeni tai niinku altaassa tehtävä kova juttu, niinku jotain suoraa brokenia, peissihommaa, mitä onkaan, tai se voi olla, että tehdään salilla, että mekin tehdään yleensä siis salia ihan niin kuin osa tykkää käydä, että jos keskiviikkona lähdetään SM:ihin, niin aamulla käydään vielä salia tekemässä. Et se voi olla se sali, se kortisoli niin kuin ärsyke siinä, tai sitten monesti on niin kuin nopeushommia, mitä siinä tehdään. Mutta tavallaan, että joka päivälle tulee joku semmoinen stressiärsyke siihen, mikä sitten tavallaan niin kuin pitää sitä vireystilaa sen verran yllä, että niin kuin se edesauttaa oman kokemuksen mukaan sitä, että niin kuin pikkusen vähemmän sitten olisi sitä riskiä siihen, että se tauti pääsisi iskemään päälle just siinä niin kuin H-hetkellä. Hyvä. Hyviä vastauksia. Mennään seuraavaan kisaan ja sitten ei vielä mennä seuraavaan kisaan, niin onnistunut epäonnistunut kilpailusuoritus. Näetkö sä uimarista ennen kisaa mahdollisesti, ja nyt ei tule sitä oikeaa tulosta, että ei pääse ennätykseen, tai miten käyt ja sitten lisäksi miten käyt kilpailusuoritusta läpi, onko sulla oma kaava, millä sä aloitat sen vuorovaikutuksen sen urheilijan kanssa, tai mitä vinkkejä voisit antaa? Aloitetaan vuorosta. Antoni, ole hyvä. No ei ne ole ehkä ihan niin selkeitä, että pystyisi aina varmuudella sanoa, että ehkä niitä hyviä suorituksia on vaikeampi nähdä etukäteen. Kyllä niitäkin on ollut matkan varrella, että osaa sanoa, että nyt tullaan niin kuin varmasti onnistumaan. Ja ehkä semmoinen tietynlainen rentous kisapaikalla, mutta sitten kuitenkin semmoinen tietty fokus samaan aikaan. Noi epäonnistumiset on ehkä ollut helpompi ainakin itselle huomata. Et kyllä semmoinen urheilijan levottomuus ja pyörii vähän joka paikassa tai kokeilee vähän kaikkea yhtäkkiä, niin se yleensä viittaa siihen, että tämä tulee menee ihan päin persettä. Ja ne on ainakin itselle semmoisia, että ne on ollut helpompi huomata, mutta samanaikaisesti en mä kyllä osannut niihin puuttua myöskään, että se on vähän niin kuin sillä, että toivotaan parasta ja että se löytyykin kuitenkin se suoritus sieltä, että kyllä ne näkee, mutta vaikea niihin, tai mä en osaa ainakaan niin kuin puuttua niihin kovin hyvin. Kilpailusuoritukset läpi, nämä on taas ne niin tosi yksilöllisiä. Jotkut haluaa käydä sen saman tien läpi, toiset käy sen sitten ehkä ensi kaudella läpi, jos
puhutaan pääkisoista, niin voi olla edes nähdä sen suorituksen jälkeen. Yleensä se on silloin kyllä epäonnistunut suoritus, mutta silloin se käydään yleensä vasta seuraavalla kaudella tai myöhemmin läpi, mutta sillä lailla, että ei ehkä siihenkään ole mitään semmoista rutiinia, vaan että semmoiset tietyt toimintamallit on kehittynyt jokaisen urheilijan kanssa, mitä pyöritetään. Hyvä. Just näin. Hyvä. Matti, ole hyvä. Kerros, millaista sinä käyt? Joo, paljon sama kuin Antonilla, että noista kilpailusuoritukset läpi, että on urheilijat, jotka haluaa heti suorituksen jälkeen käydä ja katsotaan se uinti ja mietitään ja sitten just jos on kauden vika uinti, joka menee vihkoon, niin ei se ehkä ole se hetki, kun sitä käydään välittömästi aina läpi, että se yleensä sitten myöhemmin illalla tai paluumatkalla tai jotain, niin käydään sitä vähän läpi, mutta se on kyllä hyvin yksilöllistä toi, miten niitä kilpailusuorituksia käy läpi. Toiset tykkää, että käy verraamassa ja toiset myös haluaa, niin kuin, toisten kanssa käydään hyvin erillä lailla sitä läpi kilpailusuorituksia. Toisen kanssa katsotaan esimerkiksi videota ja toisen kanssa puhutaan enemmän siitä tunteesta ja fiiliksestä ja semmoista omista teknisistä tuntemuksista. Mutta se on kauhean yksilöllistä ja siihen muokkautuu tapa, kun tutustuu ja oppii tunteen sen uimarin, että mikä on se paras tapa heille käydä läpi. Ja tuohon sanotaan näin, että mietin ekaa kysymystä, niin kyllähän sä pääsääntöisesti tiedät sen, jos urheilijan fysiikka ei ole siinä tikissä. Ainahan sä totta kai viimeiseen asti uskot, että hommat kääntyy ja ihmeitä tapahtuu, mutta että helpompi se on ennustaa huono suoritus, kun sitten taas on myös niitä ollut useamminkin, että kun on semmoinen hyvä fiilis ja nyt muuten tulee hyvä, niin sitten ei tulekaan. Osista uimareista näkee tässä kanssa yksilöllisesti näkee tosi selkeästi sen, että miten se etukäteen just noista elekielistä ja myös puheista ja totta kai niistä ihan viimeisimmistä harjoituksista niin näkee paljon, että harvoin, tai sanotaan, että harvemmin yllättyy positiivisesti kuin negatiivisesti. Hyvä. Kiitos Matti. Henkka, ole hyvä. Millais onnistuu ja epäonnistuu? No noihin niin kuin kisasuoritusten ennustamiseen niin on taas tosi yksilöllinen tapaus tai kysymys, mutta sanoisin, että ihan pari semmoista itselle selkeää tapausta on, missä niin kuin tietää, mitä tulee. Meillä on esimerkiksi saatu Turussa tosi hyvin psyykattua meidän viestijoukkue, että ne on tehnyt tosi hyvää jälkeä. Ja se on semmoinen, että aina kun siellä meidän ykkösjoukkue menee viesti tai pallin taakse, niin se oikeastaan niin kuin tietää jo hyvissä ajoin ennen lajia, että nyt tulee taas niin kuin ilotulitusta. Huonon viestiosuuden tai ankkuriosuuden tai jonkun tämmöisen. Tai sitten on niitä semmoisia, jotka kovasta kilpailutilanteesta syttyy niin kovin, että tietää taas, että tulee ilotulitusta. Että jos vaikka siellä joku pääsee johonkin kansainvälisen arvokisan finaaliin, niin kyllä mulla on tosi varma olo siellä katsomassa siinä kohtaa, että tuolta muuten tulee, koska tämä on nyt semmoinen harvinainen tilanne, missä toi haluaa ja tykkää olla. Sitten noihin niin kuin ennustettuihin epäonnistumisiin, niin ehkä ainoa, mikä niin kuin näkee, niin jos se on semmoinen niin kuin haluton aneeminen ilme jo ennen lajia, että verraaltaessa vedetään, että vähän jätetään välistä niitä omia rutiineita tekemättä, kun ei nyt oikein nappaa, ja semmoinen niin kuin ilmeetön meininki on jo ennen lajia, niin sitten tietää, että tuskin tästä nyt mitään tuleekaan. Mutta muuten niin on kyllä kaiken maailman konkurssista päädytty ihan hirveisiin suorituksiin ja sitten taas hirveän täydellisestä hetkestä huonoihin suorituksiin, että se vaihtelee tosi paljon. Ja kilpailusuoritukset, niin me käydään läpi aina lajin jälkeen hyvin nopeasti, ja sitten mikäli siinä on ihmeteltävää, niin mä kyllä katson videolta aina lajit ja sitten sitä analysoidaan myöhemmin, jos on tarpeen, jotain ihmeellistä on tapahtunut. Alright. Hyvä. Jere.
No tuo ennustamiseen ensin kun menee, niin jotenkin jälkikäteen on tosi helppo nähdä antaa merkkejä, mitä tapahtuu. Mutta sitten niihin puuttuminen seuraavalla kerralla, vaikka samoja tapahtuu, on kyllä äärettömän hankalaa. Joistain numeroista näkee helpommin, joistain vaikeammin. Yleensä niistä, joista näkee helpommin tietää, ne epäonnistuu aina kisassa, niin se on helppo ennustaa, että ne epäonnistuu taaskin, mutta ei ne mitään muuta. Mutta sit, mitä isommat kisat, KV-kisat varsinkin, kun on vähemmän uimareita ja sen näkee sen uiman, niin kyllä sitä itse haluaa aina nähdä semmoisia erilaisia merkkejä siitä, että haluaa nähdä, että kyllä nyt varmaan lähtee, kun se hierokin vasenta polvea eikä oikeata polvea niin kuin viimeksi. Sitten se on semmoista ihme taikauskoa. Ja sitten yrittää itse boostata, koska se ainoa tapa auttaa sitä urheilijaa siinä hetkessä on kuitenkin se, että sä itse uskot siihen, tai saat ainakin hänet uskomaan, että sä uskot mahdollisuuteen. Mutta jotenkin kyllä se aika usein väärin menee se veikkaus, jos sitä lähtee turhaan niin hakemaan. Ihan vaan niiden eleiden perusteella. Totta kai pari päivää aikaisemmin on helpommin veikata ja todeta, että onpa hyvässä kunnossa tai onpa huonossa kunnossa, että sitten se ei kulje. Mutta niin kuin Matti sanoi, niin useimmin tässä elämässä pettyy, kun ilostuu mistään, että näinhän se vähän menee. Sitten tuon kisan palautteeseen, niin mulla on kyllä aika selkeät rutiinit. Kotimaan kisoissa mä oon samalla paikalla aina, ja lähtökohtaisesti kaikki uimarit tulee mun luo, ja sitten se käydään samalla läpi, koska sillä ei ole niin väliä. Katsotaan videolta, todetaan yhdessä, mitä tuli tehtyä ja mitä olisi voinut tehdä. Sitten taas ehkä KV-kisassa yleensä tulee mentyä kuitenkin uimaria vastaan, niitä on niin paljon vähemmän. Ja silloin se kyllä pitää aistia aika vahvasti sen yksilön kautta, että kannattaakohan tästä aiheesta puhua ollenkaan vai ollaanko vaan hiljaa ja kävellään verraaltaan. Että se niinku, mutta kyllä mä tykkäisin, että ne kaikki suoritukset käydään läpi, koska se periaate on kuitenkin se, että se on oppimistapahtuma. Että jos ne käydään läpi, niin niistä tehdyistä virheistä voidaan oppia, ja sitten niistä onnistuneista asioista, niin ei niistä kannata puhua, kun ei meidän muutenkaan mistään positiivista kannata puhua tässä elämässä. Hyvä vastaus kaikilla, ja tähän on vaikea ja jokaisen kanssa vähän se joutuu vähän käymään. Mutta sanotaan, että totta kai tämä on semmoista maagista juttua, että jos ei ole ne sukat päällä silloin, kun on hyvä suoritus tullut, ne oikeat sukat ja ne on vasemmassa jalassa on sitten erilainen koru, niin sitten se menee vähän mönkää tai sitten se menee jokin kerralla oikein. Hei, tässä oli nämä kysymykset, melkein noihin muihinkin, mitä oli ennakkoon vähän teillä valmistanut, vastasitte jo noista vaiheissa erilaisissa, ja tulee tämmöinen loppukevennys-kyssärit, ja kerrotte, kysymys tulee tuohon eteen, kerrotte ensimmäiseksi, mitä tulee kielen päälle, sanotte vaan sen asian, ja siellä nopea vastaus on tärkeitä, ja sieltä lähdetään tekemään, ja lähdetään sillä lailla, että Jere aloittaa aina, ja mä sanon, kuka seuraavaksi. Ja ensimmäiset kyssärit täältä Kalle laittaa sieltä pikkuhiljaa. No niin. Jere, leiri paras paikka. Koti. No niin, sitten Anton. Tai leirit, paras paikka, missä olet käynyt. Sulla on, Antoni, mikki. Sä lähdit lomalle jo. Noikin. Joo, sitä oli sanomassa, että kaikki ne on kyllä samanlaisia, että ei mä tiedä mikä on paras paikka. Kaikki mä oon jo kyllästynyt. All right. Hyvä. Sitten Henkka, nyt sä kerrot sen, missä sä oot. Ja mä voin kertoa, että täällä ollaan Poggio Agnello Italiassa ja olen ihan syystä 4 kertaa täällä. Matti.
Monta hyvää. Varmaan voin sanoa, että Taniapura oli semmoinen yksi suosikkipaikka kyllä. Okei, hyvä. Petri? Pete. Tultiin viime viikolla sieltä Gloria Sports Arenasta ja se oli aika hyvä. All right. Sitten seuraava. Mitä mielikuva tulee, Jere? Ja niin kuin minkälainen sarja on paras vai mitä? Ei, kun hapottava harjoitus. Mitä sulla tulee mieleen? Mulle tulee raskas. Mulle tulee se on ilo ja tarkoitus. Hyvä. Anton. Oksennus. Henkka. Oksennus. Matti. Aitohappo. Ja Pete. Ilo seurata. Hyvä vastaus. No niin, Jere. Valmentajalle ihanaa, uimarille inhottavaa. Anton. Perseestä. Henkka. Aamutreenin vesi. Matti. No ei ikinä. Pete. Tulee mieleen avantouinti ja pyrin välttämään itse melko tehokkaasti. Okei. Hyvä. Sitten. Paras, missä on ollut Coach Cornerin paras paikka? Tampere. Jere vastasi. Joo niin. Sitten Anton. Kyllä mä laitan kanssa Tampere. Henkka. Sanoisin Vaasa. Matti. Jeren koti. Peter. Tampere. Siellä on ollut hyvä. All right. Monessakin paikka. No niin, Jere. No siivet tietysti. Anton. Burgeri, vaikka ei se olekaan listalla. Ai niin onkin. Oikein. Eilen tuli parempia vastauksia, mä kerron kohta. No niin, sitten Matti. Pizza. Pete. Pizza. Hyvä. Jere, mitä tulee mieleen rentoutuminen? Yksin mökillä. Anton. Ohmo. Henkka. Mato-onginta. Matti. Jeren koti. Pete. Sänky. Sänky. Hyvä. Ne oli siinä. Eilen tuli pizza, missä on siivet täytteenä. Mä sanoin, että nyt ollaan herkkumaailmassa. Hei, vähän sanoin tuossa jo vähän alussa vasta. Kiitos, vastasitte hyvin ja oli erilaisia vastauksia, vähän samanlaisia, että kuitenkin siellä pohjalla löytyi ja oli kiva kuunnella teitä ja teidän mielipiteitä ja kerroitte hyvin asioita. Ja viime viikko se Rollo ja Ikut tulee loppuviikosta ja sitten viikonlopun aikana sitten tulee nämä NSM ja SM tulee meidän YouTube-kanavaa ja mä toivoisin, että tekisitte 1-2 reeniä, joko minkälaista olette tehneet, joko viimeistelyä tai minkälainen tässä teilläkin on SM-meihin on aikaa, voi olla semmoinen harjoitus siellä joko valokuvalla tai sitten ihan vaan kirjoittaneen siinä. Siellä Mattimäen ja Petrin reenit on siellä 2018 on siellä meidän YouTubessa ylhäällä, voit vähän kopioida siellä. Make otti vähän naureskeli, että millainen hän kommentoi viimeksi siellä. Mutta kiitos kaikille kauheasti ja
hauskaa kesää ja isot tsempit kesän arvokilpailuihin. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Te olitte nopeampia. 8:45.